Eduskunnan täysistunto alkaa, joten toimitetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen toisena asiana on suullinen kyselytunti. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Ja seuraavaksi pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen jollekin paikalla olevista ministereistä, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Haatainen. Rouva puhemies, kun perhe alkaa odottaa vauvaa, suomalainen neuvolajärjestelmä on alusta asti mukana varmistamassa jokaiselle lapselle turvallisen saapumisen maailmaan. Suomalainen neuvolajärjestelmä on huipputasoa ja suomalaisten eniten arvostama palvelu. Monet asiantuntijat, kuten THL, on todennut, että äitiys- ja lastenneuvolapalvelut on syytä jättää yhtiöittämisen ulkopuolelle sote-ratkaisussa. Huolensa on esittänyt myös lapsiasiainvaltuutettu ja lapsiperheet ovat ymmällään. Kysynkin asiasta vastaavalta ministeriltä, aikooko hallitus yhtiöittää maailman parhaan neuvolajärjestelmän? Ministeri Rehula. Arvoisa rouva puhemies, Arvo Ylpön perintö on yksi niistä vaalimisen arvoisista asioista, jotka 100-vuotiaassa Suomessa on vaalimisen arvoista. Meillä on lainsäädäntö, joka on vuosikymmenten varrella ohjannut neuvolajärjestelmän siihen asentoon, että esimerkiksi suomalainen lapsikuolleisuus on niin minimitasoa kuin se vaan voi olla maailmalla vertailukelpoinen, täysin vertailukelpoinen luku, joka on seurausta siitä, että Arvo Ylppö on aikanaan neuvolajärjestelmän Suomeen luonut. Toisekseen hallitus varmuudella huolehtii siitä, että se lainsäädäntö, jota säädetään, varmistaa, että neuvolapalvelut ovat jatkossakin ylpeytemme aihe. Siitä voi olla varma, on se sitten se hallintomalli mikä tahansa. Seuraavaksi pyydän niitä edustajia, jotka haluatte lisäkysymyksiä tästä aiheesta, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Haatainen. Arvoisa rouva puhemies, nyt ei kyllä tullut vastausta minun kysymykseeni. Soten tavoitteena oli alun perin korjata se, mikä ei toimi, mutta ei rikkoa sitä, mikä toimii. Meillä on maailmalla ihasteltu neuvolajärjestelmä, jonka suomalaiset ovat jopa äänestäneet parhaaksi kotimaiseksi keksinnöksi. Nyt on jotain, mikä toimii kaikille tasapuolisesti. Yhtiöittäminen ja markkinoille pilkkominen johtaa täysin päinvastaiseen lopputulokseen kuin mikä on koko soten tavoite. Jokainen tietää, että kun lapsi tarvitsee apua, ei mielessä ole ensimmäisenä paikkojen kilpailuttaminen tai vertailu. Kertokaa nyt meille, mikä teidän mielestänne neuvoloissa on oikein vikana, kun ne pitää laittaa tähän markkinamuottiin. Eikö pikemminkin pitäisi olla niin, että kaikki palvelut toimisivat niin hienosti kuin neuvolat tänä päivänä Suomessa toimivat? Ministeri Rehula. Puhemies, edustaja Haatainen, te kerrotte nyt varmana tietona sellaista, josta minulla ei ole tietoa. Edustaja Haatainen ja koko oppositio välihuutoinenne, te kerrotte nyt totuutena jotakin sellaista, josta minulla ei ole tietoa. Toisekseen, valinnanvapauslainsäädäntö, johon tiedän, että viittaatte, on tällä hetkellä lausuntokierroksella, joka päättyy ensi viikolla. Sen jälkeen on lausuntopalautteen aika, lausuntopalautteen yhteenvedon aika, jonka perusteella esimerkiksi lainsäädäntöä ja mahdollisia avoimia kohtia täsmennetään niin, että epäselvyyksiä ei jää. Ja kolmas asia, hallitus ei 100-prosenttisella varmuudella ole tuhoamassa suomalaista neuvolajärjestelmää, joka on lainsäädännöllä ohjattua. Neljäs asia, olennaista on se, että palveluihin pääsee, ja te kun edustaja Haatainen virititte kysymyksenne, että hallitus on luopunut tavoitteesta, lapsilla ja lapsiperheilläkin on oikeus palveluihin jonottamatta. Edustaja Kiljunen. Rouva puhemies, neuvola tavoittaa lähes kaikki lapsiperheet.
Me tiedämme, että varhaislapsuusvaiheella on erittäin suuri merkitys koko ihmisen elämänkaareen. Kunnat ovat halunneet panostaa neuvolatoimintaan, varhaiskasvatukseen, ja tämä on näkynyt muun muassa siinä, että neuvoloita on entistä enemmän rakennettu päiväkotien yhteyteen. Ja tässä on ollut tavoitteena nimenomaan luoda kokonaisvaltainen lapsen kannalta hyvä palvelukokonaisuus. Arvoisa ministeri Rehula, te ette äsken vastanneet siihen kysymykseen. Oletteko te yhtiöittämässä mahdollisesti neuvolatoiminnan ja rikkomassa sitä hyvää kehitystä, jota kunnissa tällä hetkellä tehdään lapsiperheiden ja lasten hyvinvointipalveluiden kehittämiseksi? Ministeri Rehula. Puhemies, samanaikaisesti kun eduskunnassa on käsittelyssä sosiaali- ja terveydenhuollon muutokseen, hallintoon, rahoitukseen liittyvä lainsäädäntö, valmistellaan valinnanvapauslainsäädäntöä, jossa yksityiskohdat täsmentyvät lausuntokierroksen jälkeen. Toisekseen, samanaikaisesti kun tätä hallintoa, rahoitusta ja montaa muuta avoinna olevaa kysymystä ratkotaan, on palvelujen sisältöjen kehittämistyö menossa, joka tarkoittaa tässä kohdassa sitä, että lapsien ja perheiden näkökulmasta palvelukokonaisuus on mahdollisimman ehyt, joka tunnistaa, niin kuin neuvolassa tunnistetaan, syrjäytymisvaaran uhan alla olevia. Toisaalta annetaan tukea perheille, vanhemmuuteen. Tämä kehitystyö on menossa. Ja kolmas asia on se, että meillä on ensi viikolla päättyvä lausuntokierros. Meillä on avoimia, aidosti on kerrottu, että on avoimia asioita. Ja toivon, että kun on avoimia asioita, niin tekään ette oppositiossa tekisi johtopäätöksiä ennen kuin on faktat pöydällä. Edustaja Eloranta. Lastenneuvolatyö on meidän kaikkien suomalaisten ylpeys. Se on suomalaisen ennaltaehkäisevän terveydenhuollon kivijalka. Mutta neuvolapalveluiden yhtiöittäminen tarkoittaisi sitä, että ne olisivat osa tulevia sote-keskusyhtiöitä, siis Neuvola Oy. Mitä ihmettä neuvolatoiminnan yhtiöittämisellä ja viemisellä markkinoille voitaisiin saavuttaa? Te ministeri puhuitte jonoista. Itse olen 4 lapsen äiti, enkä ole yhtään kertaa joutunut neuvolaan lasteni kanssa odottamaan, mutta kysymys kuuluu siitä, että minkälaista se toiminta sitten olisi yksityisenä toimintana. Neuvoloiden vahvuus on aina ollut pitkäkestoisissa asiakassuhteissa. Neuvoloissa lapsi tarkastetaan jopa 15 kertaa ennen kouluikää ja tämä kaikki julkisin varoin. Neuvolajärjestelmämme toimii todella hienosti ja nyt kysynkin sitä, että minkä ihmeen takia haluatte altistaa nämä hyvät tulokset markkinavoimien armoille? Ministeri Rehula. Arvoisa rouva puhemies, perustavaa laatua oleva kysymys. Me olemme luomassa julkisin varoin, julkisin euroin, julkisella järjestämisvastuulla, julkisella vastuulla olevaa palvelujen ensinnäkin järjestämistä ja myös merkittävältä osaltaan jatkossakin julkisesti, julkisen taustan omaavan toimijan toimeenpanemaa palveluratkaisua. Te yritätte luoda mielikuvan privatisoinnista, yksityistämisestä tilanteessa, jossa julkisilla euroilla, julkisella vastuulla olevaa palvelutoimintaa ollaan viemässä eteenpäin ja kehittämässä. Millaisia palvelutuottajia meillä jatkossa on, niitä koskee kaikkia riippumatta taustastaan se sama lainsäädäntö, joka ohjaa sitä, että meillä on jatkossakin ylpeyden aihe, jonka nimi on neuvola. Edustaja Rinne. Arvoisa puhemies. Tässä on hyvin todettu tämä neuvolan ylivertaisuus tällä hetkellä palveluista. Minäkin olen lapsien osalta niitä käyttänyt 4 lapsen osalta ja olen pitänyt niitä erittäin toimivana tässä vuosien mittaan. Mä kysyn nyt uudelleen samalla tavalla kuin edustaja Haatainen kysyi, että onko hallituksen esityksessä mahdollistettu tai joutuuko hallituksen esityksen pohjalta yhtiöittämään neuvolapalvelut? Siis tämän hetkisen lausunnolla olevan esityksen perusteella vai ei? Pelkästään näin yksinkertainen kysymys, että onko hallituksen esityksessä mukana se, että neuvolapalvelut yhtiöitetään, eli ne tulee laajan valinnanvapauden piiriin vai ei? Ministeri Rehula. Rouva puhemies, siinä esityksessä, joka on lausuntokierroksella, ei ole täsmällisesti kerrottu sitä, että mikä on neuvolapalvelujen tulevaisuus. Sitä varten on lausuntokierros, jota käytetään lain valmistelun prosessin aikana avuksi
muun muassa siksi, että tähän kysymykseen, jonka te edustaja Rinne esitätte, saadaan yksiselitteinen vastaus. Ja toisekseen, älkää tekään johtako harhaan ihmisiä siinä, että se palvelujen sisältö ja luonne ja se kehitystyö, jota neuvoloissa ja ylipäätänsä perhepalveluissa tehdään, niin tämän ratkaisun osalta, kun on kyse siitä, että on lausuntokierroksella oleva lainsäädäntö, että se tässä kohdassa romutettaisiin. Edustaja Alanko-Kahiluoto. Puhemies, on hyvin ikävää, että meillä on nyt sellainen tilanne, että lausuntokierroksella olevassa laissa tämä neuvolatoiminnan tulevaisuus on ilmaistu niin epäselvästi, että kukaan ei tiedä sitä lakia lukemalla, että mikä se tulevaisuus on. Ja ministerikään ei nyt suostu sanomaan, että miten tämän asian pitäisi hänen mielestään tulevaisuudessa olla. Pystyttekö nyt vastaamaan sen yksinkertaisen kysymykseen, että pitäisikö teidän mielestänne neuvolatoiminnan olla valinnanvapauden piirissä? Minun ymmärrykseni mukaan ja monien asiantuntijoiden, joiden lausuntoja olen lukenut, monen asiantuntijan mielestä valinnanvapauden avaaminen myös neuvolatoimintaan vaarantaisi sen integraation eri palveluiden ja toimijoiden välillä, johon tällä uudistuksella tähdätään. Mitä mieltä te olette? Ministeri Rehula. Rouva puhemies, kokenut kansanedustaja Alanko-Kahiluoto tietää varsin hyvin, että olemme tällä hetkellä hallituksen kyselytunnilla. Ja omalta osaltani valmistelussa vastuuna oleva ministerinä mun tehtävä on huolehtia siitä, että hallituksen esitys etenee, aikataulusta pidetään ja niistä sisällöistä, jotka kuuluvat aihepiiriin, niistä huolehditaan. Meillä on avoimia kysymyksiä. On sen hyvin avoimesti kertonut, koko hallitus on sen kertonut. Sitä varten meillä on lausuntokierros, että mahdolliset epäselvyydet saadaan täsmennettyä. Olennaista on se, ja esimerkiksi yksi väittämä, jonka te olette nyt näissä kysymyksissä jo esittäneet, että lapsiperheiden kannalta hajoitettaisiin jotakin sellaista, mikä on rikki. Ei varmuudella hajoiteta. Ei varmuudella hajoiteta. Lakiehdotuksessa, joka lausunnolla on, on useita kohtia, jossa riippumatta siitä, kuka on palvelutuottajan tai mitä on palvelutuottajan taustalla, on huolehdittava siitä, että kokonaisuus, palveluintegraatio toimii ja toisekseen maakunnan tehtävänä on huolehtia viime kädessä siitä, että tuo ketju varmuudella toimii. Edustaja Pekonen. Ja suomalaiset todella luottavat neuvoloihin. Meidän erittäin asiantuntevat terveydenhoitajat tapaavat perheitä perhesuunnittelusta aina sinne lapsen kouluikään asti. Neuvolat tavoittavat lähes kaikki lapsiperheet, lähes 100-prosenttisesti. Arvoisa ministeri, te tuossa puheenvuorossanne vetositte ensi viikolla päättyvään lausuntokierrokseen. Ennen lausuntokierrosta olette kuitenkin rajanneet opiskelijaterveydenhuollon tämän valinnanvapauden ulkopuolelle. Miksi neuvolapalveluita ei samassa yhteydessä rajattu valinnanvapauden ulkopuolelle, kun kysymyksessä on erittäin toimivat kaikki lapsiperheet tavoittavat palvelut? Arvoisa ministeri, mitä te olette mieltä tästä asiasta? Voidaanko neuvolapalvelut todella yhtiöittää ja laittaa valinnanvapauden piiriin? Ministeri Rehula. Rouva puhemies, retorisesti taitavasti muotoiltu kysymys. Ja vastaan samaan tyyliin. Suomalaiset lapsiperheet, niin nykyiset kuin tulevatkin, voivat olla rauhallisin mielin siitä, että neuvolapalvelut tässä maassa, joka on suomalaisen sosiaali- ja terveydenhuollon kruunun jalokivi, arvoylpön perintö. Sitä perintöä vaalitaan, siitä pidetään huolta. Lainsäädäntö, jolla ohjataan lapsiperheiden palveluja, lapsiperheiden palvelukokonaisuuksia, sitä on sekä lainsäädäntötasolla että parasta aikaa esimerkiksi alueella, maakunnissa, tällä hetkellä valmistellaan sitä ja tehdään yhdessä asiantuntijoiden kanssa töitä, jotta tuo kokonaisuus, jossa tuetaan perheitä, mahdollistetaan lapsen mahdollisimman hyvä lapsuus terveenä, jotta tuo voisi olla nykyistä paremmalla tolalla. Sitten se, että jos laissa on epäkohtia, jos laissa on avoimia kysymyksiä, sitä varten on lausuntokierros ja sitä työtä tässä nyt parasta aikaa tehdään, että lausuntopalautetta odotetaan. Edustaja Talja. Arvoisa puhemies. Ministeri Rehula, totesitte juuri, että neuvolat ovat suomalaisen terveydenhuollon kruunun jalokivi. Olen täysin samaa mieltä asiasta. Neuvolassa pystytään löytämään raskauden, lasten kehityksen poikkeavuudet, huolehtimaan rokotuksista ja antamaan tukea myös perheille.
Tällä hetkellä neuvolat ovat kuitenkin ylikuormittuneet. Se tuen antaminen ei edes nykyisillä resursseilla tahdo onnistua. Varhaislapsuus ja sen kehitys on tulevalle aikuiselle aivan keskeistä. Miten tulisi teidän mielestänne neuvolatoimintaa kehittää? Mitä sosiaali- ja terveydenhuollon toimintoja tulisi yhdistää neuvolatoimintaan, jotta neuvolat tukisivat lasten ja perheiden hyvinvointia entistä paremmin? Ministeri Rehula. Hän on muustakin kuin terveydenhoitajan, kätilön tai lääkärin vastaanottotoiminnasta. Silloin kun perhe tarvitsee tukea, se tarvitsee sosiaalityön tukea, se tarvitsee eri ammattialojen tukea. Varhainen puuttuminen, asioiden ennakoiminen, se on parasta niin perheen kannalta kuin toisaalta yhteiskunnan näkökulmasta, jotta meillä ensinnäkin perheet pysyisivät ehyinä ja toisekseen sellaiset tilanteet, jossa lapsi syrjäytyy jo hyvin varhaisessa vaiheessa, että niitä pystytään välttämään. Se työ, jota lapsi- ja perheiden muutosohjelmassa ollaan tekemässä, joka on tällä hetkellä jokaisessa maakunnassa kenttätasolla arjessa valmistelumenossa, se tähtää siihen, että neuvoloiden ympärille muodostuu verkosto, nykyistä paremmin verkosto eri ammattialojen ihmisistä, ja joka mahdollistaa sen tuen, että tuo edustaja Taljan toivoma asia voi toteutua nykytilaa paremmin. Edustaja Biaudet. Kysymykseni sopii erittäin hyvin tähän jatkoksi ja kysyisinkin Ylpön ajoista, Ylppö kunniaan, mutta Ylpön ajoista on aika kauan aikaa ja tänään ajatellaan ja on ehkä jo yli 20 vuotta on ajateltu, että lasten ympärille pitää rakentaa tällaista moniammatillista tukea ja perheiden ympärille ja monessa kunnassa on lähdetty rakentamaan tällaisia perhekeskuksia, jossa ei pelkästään terveyden ja sosiaalihuollon, mutta myöskin muiden alueiden yhteistyö, esimerkiksi koulun ja varhaiskasvatuksen ympärille ja tässä nyt ilman, että hirveästi miettii, tulee kuitenkin kysymyksiä eteen, että vaikeutetaanko nyt, koska nämä vastuut ja järjestämisvastuut eriytetään tässä sote-uudistuksessa, niin miten, onko tätä pohdittu, miten nämä voidaan turvata, että ei kuitenkaan hajoteta sitä, mitä on yritetty nyt rakentaa? Terhi Rehula. Puhemies, eduskunta sääti noin 10 vuotta sitten lastensuojelulain, jossa lain tasolla lähdettiin siitä, että yli kuntarajojen kyetään löytämään niitä moniammatillisia tiimejä, niin kuin termi kuuluu, tilanteessa, jossa esimerkiksi yksittäisen kunnan sosiaalityöntekijän osaaminen ei ole sitä tasoa, mitä myös vaativat lastensuojelupalvelut tarkoittaa. No, nämä on ääritilanteita, mutta näitä tilanteita on valitettavan paljon. Nyt se kokonaisuus, jota ollaan hallinnollisesti rakentamassa maakuntapohjalle, mahdollistaa sen, että tämä teidän asettamanne kysymys on ainakin helpompi toteuttaa siitä näkökulmasta, että kuntarajat eivät ole este. Toisekseen tämä perhekeskusmalli on tämän lasten ja perheohjelman tai muutosohjelman aivan ydin, että näitä perhekeskuksia, sen kaltaisia toimijoita, joita on hyviä esimerkkejä eri puolilla maata, että niitä saataisiin koko maahan. Tämä on aivan olennainen asia. Ja kolmas näkökulma on sitten se, että se lainsäädäntö, jota nyt tehdään hallinnon näkökulmasta, ei saa olla estämässä sitä, että tämä perhekeskustoiminta, jossa on sivistystoimen, terveydenhuollon, sosiaalihuollon ihmisiä, että se vaarantuisi. Sellaisia esteitä ei pidä synnyttää. Edustaja Juvonen. Arvoisa rouva puhemies, neuvoloilla on merkittävä vaikutus perheiden hyvinvointiin ja myös pahoinvoinnin tunnistamisessa. Tehtävä on äärettömän tärkeä. Neuvolat ovat olleet haasteiden edessä myös näinä päivinä ja muun muassa uusia tehtäviä on neuvoloille annettu. Muun muassa isyyden tunnustaminen on nykyään mahdollista neuvoloissa. Kysyisinkin teiltä ministeri, että millä tavalla neuvoloiden resurssit ja mille vaikuttavat resurssit tällä hetkellä, miten neuvoloissa jaksetaan? Kysyisin myös äitiyspakkauksesta ja sen tulevaisuudesta. Ollaanko sitä mahdollisesti kehittämässä jotenkin, tai miten sitä voitaisiin vielä kehittää? Ja vielä kysyisin, että eikö se olisi aivan mahtava vientivaltti meille Suomelle viedä tuonne ulkomaille, koska malliahan on ihasteltu ympäri maailmaa. Ministeri Rehula. Puhemies, äitiyspakkauksen tulee elää ajassa, ja jos katsoo historiaa taaksepäin, sitähän on kehitetty siihen suuntaan, että se vastaisi ajan vaatimuksia niin ulkonäön, vaatteiden kuin muunkin sisällön ulkonäön, kun sitten niiden tavaroiden, välineiden, vaatteiden
muotoja ja tapoja, joilla ne on toteutettu, niin ne on muuttunut ajassa. Kyse on vientituotteesta. Ministeri Mattila puoliääneen sanoi, että hän on viimeksi vienyt New Yorkiin viime viikolla osana hänen vierailuaan suomalaisen äitiyspakkauksen. Meidän on syytä olla ylpeitä siitä. Se voi olla vientituote. Ja sitten mitä tulee neuvoloiden resursseihin, niin kysehän on koko sosiaali- ja terveydenhuollon resursseista, jotka yritetään saada nykyistä paremmin riittämään palvelutarpeeseen nähden sillä, että tehdään periaatteellinen, iso, perusteellinen muutos niin hallintomalliin kuin sitten tapaan rahoittaa palvelut. Siksi sotea tehdään. Edustaja Haatainen. Arvoisa rouva puhemies, tämä sote-uudistus ja erityisesti nyt lausunnolla oleva tämä valinnanvapauslaki, tämä pakkoyhtiöittämis- ja markkinoille viemislaki, niin on saanut paljon kritiikkiä, mutta minä yritän nyt ymmärtää ja pysyä tässä kärryillä tässä hallituksen ajattelutavassa. Voisitteko nyt kuvata meille sen, että mitä etua näette siinä, että neuvolat laitettaisiin yhtiöihin, että syntyisi tällainen Neuvola Oy AB, jonne sitten lapsiperheet ja odottavat äidit menevät ja kilpailuttavat näitä eri yhtiöitä, joista kilpaillaan. Kysyisin myös, että kun nyt näissä lausuntokierroksella olevissa kritiikeissä on kunnista paljon tullut palautetta, muun muassa Helsingin kaupunki teki lausunnon tästä eilen, ja siellä on lukuisa joukko esityksiä ja kritiikkiä, joka kohdistuu nimenomaan tähän yhtiöittämiseen ja markkinoille palveluiden pistämiseen. Niin otatteko nyt nämä kaikki, mukaan lukien korkeimman hallinto-oikeuden vakavan viestin sosiaalipalveluiden osuudesta, niin otatteko nämä kaikki mukaan nyt jatkovalmistelutyöhön? Ministeri Rehula. Puhemies, tuo Neuvola Oy AB on kyllä teidän ihan oma keksintönne. Jatkossakin neuvolapalvelut ovat osa perustason matalan kynnyksen palvelutoimintaa. Jatkossakin neuvolapalvelut ovat perustason matalan kynnyksen palvelutoimintaa. Ja se kynnys pitää olla niin matala, että sinne jokainen äiti, mielellään jokainen isä, jokainen vanhempi on mukana siinä lapsen kasvussa, tilanteessa, jossa lapsi ei ole syntynyt vielä ja sitten syntymän jälkeen. Näin on ollut ja näin tulee varmuudella olemaan. Toisekseen, mitä lausuntopalautteeseen tulee, esimerkiksi tämä korkeimman oikeuden eilinen lausunto on luettu viimeisen vuorokauden aikana useammankin henkilön toimin erittäin tarkkaan ja siinähän kiinnitetään erityistä huomiota sosiaalipalvelujen osuuteen tässä valinnanvapauslainsäädännön kokonaisuudessa. Tämä kysymys on loppuun käsitelty ja seuraava kysymys, edustaja Hassi. Arvoisa puhemies, hallitus haluaa purkaa normeja, mutta rakentamisen laadun varmistamiseksi ehkä tarvittaisiin pikemminkin uusia normeja, jotta sisäilma ei sairastuta. Useissa kunnissa kamppaillaan sisäilmaongelmaisten koulujen ja muiden rakennusten kanssa. Hiljattain julkistettiin professori Salkinoja Salosen johdolla tehty tutkimus helsinkiläisistä kouluista, jossa tutkimuksessa löydettiin korrelaatio koulujen sisätiloista löydettyjen toksiinien ja opettajien sairausoireiden välillä. Myös Turun yliopistossa on saatu vastaavan tyyppisiä tuloksia. Miten hallitus aikoo turvata sen, että rakentamisen laatua valvotaan kunnolla ja kunnissa osataan varmistaa terveellinen sisäilma, kun kilpailutetaan julkisia rakennus- ja remonttihankkeita? Aikooko hallitus tarkentaa rakentamisen vastuusäädöksiä ja esimerkiksi ohjata kuntia selventämään sisäilman terveellisyyttä koskevia vastuita? Ministeri Tiilikainen. Arvoisa puhemies, kysymys on mitä aiheellisin ja tarpeellisin, koska se on ihan selvä juttu, että huono, epäterveellinen sisäilma sairastuttaa, ollaanpa sitten kouluissa, päiväkodeissa, sairastuttaa lapsia, se sairastuttaa työntekijöitä. Nyt tietenkin kunnat vastaa näistä omista kiinteistöistään. Ympäristöministeriö puolestaan vastaa siitä, että meillä on riittävää ohjeistusta ja osaamista tarjolla kuntapäättäjille ja kuntien viranomaisille. Mutta kun rakennetaan uutta,
kyllä silloin se rakennusvalvonta on myös hyvin tärkeää, että aina siellä rakennuskohteessa varmistetaan se, että tehdään niin kuin on sovittu, tehdään niin kuin määräykset edellyttää. Jos sillä kohtaa lipsutaan, niin syntyy sitten helposti sutta ja sekundaa, joka näkyy myöhempinä vuosikymmeninä. Ja niitä edustajia, jotka haluatte esittää lisäkysymyksiä tästä aiheesta, ilmoittautumaan edustaja Hassi. Arvoisa puhemies, meillä on aivan liian paljon esimerkkejä kouluista ja muista rakennuksista, joissa on pyritty korjaamaan home- ja sisäilmaongelmat, mutta jossa tämä korjaus on epäonnistunut. Käyttäjät oirehtivat edelleen. Kansallisissa hometalkoissa, jotka pidettiin hiljattain, tuli ilmi paljon sellaisia rakentamismenetelmiä ja tyypillisiä rakennusvirheitä, jotka näitä aiheuttavat, mutta myöskin huoltoon ja ylläpitoon, jopa siivouskemikaaleihin liittyviä asioita, joissa tehdään paljon virheitä. Mitä hallitus aikoo tehdä, jotta kunnissa on kunnolliset ohjeet siitä, että minkälaiset huolto- ja ylläpito- ja siivousmenetelmät ovat parhaita, jotta turvataan terveellinen sisäilma ja jotta tosiaan nämä kilpailutukset osataan hoitaa sellaisella tavalla, että varmistetaan laatu? Ministeri Tiilikainen. Arvoisa puhemies, kuten totesin, niin ympäristöministeriö tarpeellisia ohjeita kunnille toimittaa, mutta kyllä se on sitten kunnan työntekijöiden ja viranhaltijoiden ja myös päättäjien vastuulla, että toimitaan sillä tavoin, että ongelmilta vältytään. Tuo kysyjän esille ottama ongelma, että monta kertaa korjataan, mutta ei tulekaan hyvää, vaan ongelmat jatkuu, niin se on valitettavan yleistä Suomessa. Ja sen takia oikeastaan sen lisäksi, että mitataan sitä sisäilmaa, mitä epäpuhtauksia siellä on ja arvuutellaan, että mistä ne mahtaa tulla ja tehostetaan ilmanvaihtoja ja näin, niin aina kannattaa tehdä myös ne rakennetutkimukset, missä selvitetään, että missä on se perimmäinen syy. Ja itse asiassa monta kertaa voisi olla aiheellista, että kun rakennuksen kunto on sen kaltainen, että on epävarmaa, onnistuuko se korjaus, suosiolla luovutaan ja rakennetaan sitten uutta ja valvotaan sitä hyvin. Mutta ei hallitus voi lähteä valitettavasti ihan kaikkia kiinteistöhuoltajia kädestä pitää neuvomaan. Täytyy luottaa siihen materiaaliin ja ammattitaitoon, mitä siellä on. Edustaja Aalto. Puhemies, kysyn, voisiko hallitus harkita säätävänsä pääurakoitsijan ketjuvastuun myös taannehtivasti? Näin voitaisiin varmistaa, että rakennus ei olisi homeessa 10 vuoden päästä keinotekoisen säästämisen tai huonon rakentamisen vuoksi, eikä vastuuta voisi väistää alihankintaketjujen kautta tai nimellisten sakkojen kautta. Ministeri Tiilikainen. Erilaiset yritysten ketjuttamiseen liittyvät jutut ei välttämättä ihan kuulu aina asuntoasioista vastaavalle ministerille, mutta joka tapauksessa korostan edelleen sitä kuntien vastuuta ja osaamista ensinnäkin hankintakilpailun järjestämisessä, jotta osataan vaatia oikeita asioita, ja sen jälkeen hankkeen toteuttamisessa, jotta tuo valvonta on riittävällä tasolla. Ja on itse asiassa eräs asia, mitä hallitus tekee ja voimakkaasti toimii esimerkiksi puurakentamisen puolesta. Ja on hienoa, että erittäin isossa joukossa suomalaisia kuntia on lähdetty esimerkiksi pohtimaan hirsirakenteisten, massiivihirsirakenteisten päiväkotien rakentamista, jolla vältyttäisiin sisäilmaongelmista, mitä monet monimutkaisemmat rakenteet saattavat tuottaa. Edustaja Multala. Arvoisa puhemies, koulujen sisäilmaongelmat puhuttavat joka puolella Suomea, erityisesti tietysti näin vaalien alla. Meilläkin Vantaalla on paljon kohteita, joissa nämä ongelmat ovat nousseet pinnalle. Ratkaisut eivät kuitenkaan ole niin yksinkertaisia kuin ehkä aina keskustelusta saadaan kuulla. Erityisesti korjausrakentamisen puolella monesti on ongelmia. Kuten tässä edellisessä kysymyksessä ja vastauksessa tuli ilmi, on mahdollista, että ministeriöstä toimitetaan ohjeita. On ehkä aika paljon olettaa, että kaikilla kuntapäättäjillä olisi sellaista tietämystä asiasta, etenkin kun asiantuntijatkin ovat erimielisiä. Kysyisinkin, olisiko mahdollista
edesauttaa lisätutkimusta tällä saralla ja sen tyyppistä yhteisymmärryksen saamista keskustelun kautta, että meillä kuntapäättäjilläkin olisi mahdollisuudet todeta, miten asiat ovat ja edetä sen perusteella. Tällä hetkellä se ei ole mahdollista. Ministeri Tiilikainen. Niin ei kuntapäättäjä, arvoisa puhemies, voi varmasti koskaan olla piirtämässä niitä teknisiä yksityiskohtia siellä kouluissa tai päiväkodeissa, mutta kuntapäättäjien tehtävä on valvoa ja tehdä ratkaisuja, kannattaako lähteä korjaamaan, rakennetaanko uutta, ja kunnan viranhaltijoiden velvollisuus ja vastuu on tietenkin hankkia käyttöönsä se paras käytettävissä oleva osaaminen, ja tässä on puutteita. Eli koulutuksen ja ohjeistuksen tarvetta varmasti on, mutta meillä on myös roppakaupalla tietoa, jos sitä halutaan ja toivottavasti enenevässä määrin halutaan käyttää, ettei esimerkiksi peruskorjauksia ohjaa vaan se, että kumpahan nyt saataisiin halvalla joku vuosi eteenpäin vietyä asiaa, vaan tehdään perusteellisesti, se on viime kädessä veronmaksajien kukkaron kannalta edullisinta. Korjata kunnolla tai rakentaa uutta, jos rakennus ei ole enää korjauskelpoinen. Edustaja Niinistö. Arvoisa puhemies, Suomessa on monissa kunnissa vaikea tilanne, erityisesti homekoulujen ja päiväkotien osalta, ja kuntien näitä nyt pitää korjata ja rakentaa uusia mahdollisimman nopeasti. Terveyttä ei voi vaarantaa, ja se tulee myös taloudellekin kalliimmaksi. Mutta ongelma on juuri se, että kun Suomessa rakennetaan näitä julkisia rakennuksia, näitä ongelmia ilmenee myös uudisrakentamisessa. Ja tuon esille vertailun. Suomessa on aika tiukkaan säännelty se, että mitä lasten leluissa saa olla erilaisia materiaaleja. Meillä on aika tiukkaan säännelty se, että mitä leikkipaikoilla saa olla materiaaleja. Mutta koulujen ja päiväkotien sisäpintojen materiaalisääntely on paljon paljon väljempää. Ja tässä on iso ero verrattuna Ruotsiin, jossa on aika tiukka sääntely siitä, että mietitään niitä materiaalisäännöksiä normien ja suositusten ja ohjeistusten kautta ihan ministeriön määräyksillä, jotta ne on lapsille terveellisiä ja sisäongelmia ei tulisi. Niin oletteko tietoisia tästä, että Suomessa voitaisiin parantaa myös normeja, koska sillä pitkällä aikavälillä säästetään, parantaa ihmisten terveyttä ja säästetään homeongelmien aiheutumista? Ministeri Tiilikainen. Arvoisa puhemies, olen tietoinen, että normeilla ohjataan ja varmistetaan ihmisten terveyttä ja ympäristön turvallisuutta muun muassa. Ja senpä takia ympäristöministeriössä käydään läpi kaikki rakennusmääräykset samalla, kun sitä varmistetaan, sitä ihmisten ja ympäristön terveyttä ja turvallisuutta, voidaan myös säädöksiä yksinkertaistaa niin, että on varmasti ymmärrettävää, mitä halutaan, mitä vaaditaan. Normien yksinkertaistaminen ja asioiden sujuvoittaminen ei tarkoita, että säätelyn tasosta tingittäisiin, vaan tehdään säätelyä ymmärrettäväksi ja tältä näkökulmalta käsin rakennusmääräyskokoelmaa käydään kokonaisuutena läpi, sitä supistaen, mutta samalla selventäen. Kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Andersson. Arvoisa puhemies, suomalaisen koulutusjärjestelmän ehdoton vahvuus on maailman huippuluokkaa oleva peruskoulu. Riippumatta siitä, onko putkimiehen tai professorin lapsi, on suomalainen peruskoulu taannut kaikille mahdollisuudet rakentaa itselleen tulevaisuuden. Mutta suomalainen peruskoulu on nyt eriarvoistumassa. Alueelliset erot ovat kasvaneet, sukupuolten väliset erot ovat kasvaneet. Ja kaikista huolestuttavinta on se, että oppilaan perhetausta vaikuttaa aiempaa enemmän oppimistuloksiin. Tämän eriarvoistumiskehityksen pysäyttäminen on keskeisin koulutuspoliittinen tavoite tässä maassa tällä hetkellä. Arvoisa ministeri Grahn-Laasonen, miksi hallitus ei ole tehnyt mitään tämän eriarvoistumiskehityksen pysäyttämiseksi? Ministeri Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, olen samaa mieltä ja uskon, että koko eduskunta on samaa mieltä siitä, että peruskoulu ja sen tasa-arvon vaaliminen on meille ihan kansallinen elinehto ja tärkeä asia. Ja olemme nähneet tasa-arvoon liittyviä haasteita muun muassa oppimistulosvertailuissa. Nähdään, että meillä on syntynyt kolmen tyyppisiä tasa-arvohaasteita peruskoulussa. Yksi liittyy sukupuolten väliseen tasa-arvoon, eli poikien oppimistulokset jää kauas tyttöjen tuloksista, huolipojista. Toinen on sitten alueiden väliset erot, jotka näkyy nyt ensimmäistä kertaa viimeisimmässä PISAssa. Ja kolmas on sitten tämä sosioekonomisen taustan vaikutus. Eli suomalainen peruskoulu tasasi
lasten kotitaustasta johtuvia lähtökohtaeroja ennen paremmin kuin tänä päivänä. Ja se edellyttää meiltä sitä, että meidän pitää ryhtyä peruskoulun suhteen vieläkin kunnianhimoisemman uudistustyöhön, mitä edellisten hallitusten aikana on tehty. Ja siitä syystä olen käynnistänyt sekä parlamentaarisen työn peruskouluvisiorakentamiseksi, että sitten hyvin monta operatiivista toimenpidettä, joilla peruskoulua uudistetaan. Uudet opetussuunnitelmat on voimassa, ja lisäksi panostetaan muun muassa opettajan koulutuksia. Kerron kohta mielellään myöhemmin lisää. Pyydän niitä edustajia, jotka haluaisitte lisää kysymyksiä, ilmoittautumaan. Edustaja Andersson. Arvoisa puhemies, ministeri kuvasi hyvin ongelman, mutta jään kyllä kaipaamaan vastauksia, mitä tulee näihin konkreettisiin toimenpiteisiin. Yksi tapa, millä voidaan puuttua tähän eriarvoistumiskehitykseen, on ryhmäkoot. Perusopetuksen ryhmäkoolla on suuri merkitys sille, miten hyvin opettajat pystyvät keskittymään oman työhönsä ja miten hyvin he pystyvät huomioimaan oppilaiden yksilölliset tarpeet. Edellisen hallituskauden aikana opetusryhmien pienentämiseksi oli suunnattu erillinen valtionosuus. Tämä oli myöskin toimiva käytäntö. Se näkyi opetusryhmien pienentymisenä. Vuodesta 2010 vuoteen 2013 opetusryhmien keskimääräinen koko laski ja suurten opetusryhmien osuus lähes puolittui. Tämä hallitus on leikannut tämän ylimääräisen valtionosuuden, ja se näkyy nyt siinä, että perusopetuksen ryhmäkoot ovat lähteneet kasvamaan. Arvoisa ministeri Grahn-Laasonen, olisiko syytä palauttaa tämä erillinen ryhmäkokojen pienentämiseen tarkoitettu valtionosuus, kun edellinen hallituskausi osoitti, että se todellakin toimii? Ministeri Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, suurin kysymys on se, että perusrahoitus peruskoulun järjestämiseen. Edellinen hallitus leikkasi vahvasti kuntien valtionosuuksia, eli heikensi sitä peruskoulun perusrahoitusta. Ja tämä hallitus teki päätöksen siitä, että perusopetuksen valtionosuuksia ei ole leikattu. Eli huolehditaan siitä pohjasta. Ja lisäksi olemme huolehtineet toimillamme siitä, että kuntatalous kehittyy myönteisesti, jotta niillä tulevaisuuden sivistyskunnilla, joissa koulutus on suurin toimiala, olisi parhaat mahdolliset edellytykset perusopetuksen järjestämiseen tulevaisuudessa, mutta alueellisia eroja on, ja siksi tarvitaan kuntien välistä yhteistyötä ja tarvitaan toimia sen peruskoulun tasa-arvon turvaamiseksi. Ja nyt niitä toimia tulee tässä pieni lista, eli opetussuunnitelmat on iso uudistus ja sen toimeenpano on panostettu. Meillä on muun muassa 60 miljoonaa euroa kohdentumassa opettajien täydennyskoulutukseen, koska se on sen laadun tae, ne meidän maailman parhaat opettajat. Eli haluamme pitää niin opettajista ja heidän osaamisesta kiinni, jotta meillä on maailman paras peruskoulu myöskin tulevaisuudessa. Samoin hallituksella on käytössään erillisrahoituksena tasa-arvoavustus, jolla avustetaan nimenomaan niitä heikompien alueiden kouluja. Edustaja Gustafsson. Arvoisa puhemies, ei kukaan tietysti sano niin, etteikö hallitus myöskin toimi tällä koulutuksen sektorilla, ja kun puhutaan peruskoulusta, mutta on lähes ero kuin yöllä ja päivällä. Tiedättekö, ministeri Grahn-Laasonen, mitä, että parhaimpana vuonna 83 miljoonaa euroa kohdennettiin tasa-arvotuloksiin, siis ryhmäkokojen pienentämiseen ja alueellisten erojen poistamiseen. Nyt se osuus, minkä hallitus on jättänyt, on murto-osa tästä. Että tämä on myöskin, kun te olette puhuneet paljon arvovalinnasta, niin hallituksen arvovalinta on ollut se, ettei olla aidosti kiinnostunut niistä pojista, jotka joutuu olemaan isommissa ryhmissä kuin aikaisemmin. Ja opettajalla ei ole aikaa riittävästi antaa tukea just niille, jotka sitä tukea tarvitsisi. Aiotteko esittää nyt puoliväli tarkistuksessa nimenomaan tähän tasa-arvo- ja eriarvoistumiskehityksen pysäyttämiseen lisämäärärahaa? Ministeri Grahn-Laasonen. Puhemies, on ihan väistämättä nyt muistutettava entistä opetusministeri Gustafssonia, että teidän aikana nimenomaan sitä perusrahoitusta peruskoulupalveluun meidän kansalliseen ylpeyteen leikattiin vahvasti. Ja tämä hallitus nimenomaan teki sen päätöksen, että perusrahoitus turvataan ja kuntatalous kehittyy tämän hallituksen monien toimien myötä myönteisesti. Se on sen koulutuksen kannalta se ihan keskeinen kysymys. Ja toinen asia on sitten se kunnianhimoinen kehittäminen, että meidän pitää kehittää peruskoulua, jotta se pystyy elämään ajassa ja turvaamaan oppimistulokset tulevaisuudessa. Eli kääntämään tämä käänne siitä
alaspäin viettävästä käyrästä kohti uutta nousua peruskoulun oppimistuloksissa ja myöskin tasa-arvossa. Ja siksi me panostamme nimenomaan siihen opetuksen kehittämiseen opettajien osaamiseen keskittyen. Se on se painopiste numero yksi. Ja uudet opetussuunnitelmat on iso sisällöllinen uudistus, jonka myötä pyritään turvaamaan jokaiselle lapselle mahdollisuus yksilölliseen tukeen tarpeen mukaan. Ja erityisopetus on yksi kysymys, jota meidän täytyy asiantuntijoiden kanssa käydä läpi, koska siitä hyvin paljon kannetaan kyllä kentällä huolta ja se edustaja Kontula. Arvoisa puhemies, peruskoulun tärkeimpänä tehtävänä on tukea lasta löytämään omat kykynsä. Ja milloin peruskoulu tässä onnistuu, se on yksilöiden onnen ja kansakunnan taloudellisen menestyksen ehto. No tosiasia on, että ryhmäkoot kasvavat, ja tosiasia on, että siitä kärsivät erityisesti ne lapset, joille keskittyminen isossa ryhmässä on hankalaa, ja jotka eniten opettajan tukea tarvitsevat, ehkä sen takia, että kotoa ei niitä resursseja pystytä aivan niin paljon antaa. Opetusministeri on kiitettävästi kantanut huolta siitä eriarvostumiskehityksestä, joka me nähdään tilastoissa, mutta tarjoaa ratkaisuksi vain erilaisia laadullisia uudistuksia, lähinnä opettajien ammattitaitoon keskittyen. Uskotteko, ministeri Grahn-Laasonen, rehellisesti, että ne riittävät kompensoimaan katoavia minuutteja ja neliöitä, ja uskovatko opettajat myös näin? Ministeri Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, tarvitsemme hyvin monenlaisia erilaisia toimia. Mä luettelin tässä muutamia, ja tärkeää on se työ, mitä parlamentaarisesti, eli kaikkien eduskuntapuolueiden voimin tehdään peruskouluvision rakentamiseksi, ja sen lisäksi sitten nämä mainitut operatiiviset toimet, joita tehdään. Ja asiantuntijat on laitettu töihin, eli tutkijat, parhaat peruskoulun tuntijat, asiantuntijat käy läpi niitä tekijöitä. Sitten on tietysti erillisiä toimia, kuten vaikka se, että kun me kannetaan huolta luonnontieteiden ja matematiikan osaamisen heikentymisestä, niin siihen on kohdistettu sitten erillisiä toimia, erillisrahoitusta, jotta siihen voidaan. Ja sitten niistä opettajien osaamisesta meidän täytyy pitää kiinni, koska koko se suomalaisen peruskoulun menestystarina rakentuu sen varaan, että meillä on arvostetut, osaavat, korkeasti koulutetut opettajat, ja he on se paras laadun tai heihin pitää ehdottomasti panostaa. Mutta sitten tietysti pitää myöskin kiinnittää huomiota siihen, että monet koulun ulkopuoliset ongelmat näkyy nyt siellä kouluelämässä. Siellä on yksinäisyyttä, kiusaamista, perheiden ongelmia, ja näihin tarvitaan myöskin ratkaisuja. Moniammatillista yhteistyötä, jota tehdään nyt muun muassa ministeri Rehulan kanssa yhdessä. Meillä on lapsi- ja perhepolitiikan muutosohjelma, jossa pyritään saamaan ammattilaiset toimimaan perheiden parhaaksi. Ja mielellään jatkaisin vieläkin, mutta aika loppu. Mutta tämä kysymys on loppuun käsitelty. Ja seuraava kysymys, edustaja Östman. Arvoisa puhemies, viime kesänä kävimme kristillisdemokraattien aloitteesta välikysymyskeskustelun maatalouskriisistä. Silloin asianomainen ministeri totesi vastauksessaan, että on turha vaatia puhdasta suomalaista ruokaa koteihin, kouluihin tai ravintoloihin, jollemme pysty varmistamaan edellytyksiä ruoan tuottamiselle. Olin ja olen edelleen asianomaisen ministerin kanssa täysin samaa mieltä. Brasilialaista skandaalilihaa on tuotu Suomeen, ja nyt olemme tilanteessa, jossa lautasellemme päätyy ruokaa, jota ei ole suomalaista eikä varmuudella puhdasta. On syytä kysyä, että onko oikein ja oikeudenmukaista, että verorahoilla ostetaan sellaista ruokaa suomalaisten syötäväksi, jota Suomessa ei edes saa tuottaa. Miten suomalaiset maatalousyrittäjät ja elintarviketeollisuus voivat pärjätä kilpailutuksissa, jos emme edes sitoudu niihin sääntöihin, joita olemme heille asettaneet? Hyvät edustajat, pyydän teitä pidättäytymään tästä muusta keskustelusta. Se vaikeuttaa tämän täysistunnon seuraamista esimerkiksi kodeissa, jossa tätä katsotaan paraikaa televisiosta. Ministeri Tiilikainen. Arvoisa puhemies, edustaja Östmanin kysymys on yhtä hyvä kuin viime kesänä ja vastaus on sama, että on turha odottaa, että meillä on puhdasta suomalaista ruokaa lautasilla kodeissa tai kouluissa, ellei se viljely ole myös kannattavaa tuottajille ja tämän puolesta hallitus tietenkin toimii. No nyt on jälleen yksi lihakohu tai skandaali maailmalla tämän brasilialaisen naudanlihan puolesta. Meillä on EU-komissiotasolla hyväksytty, että Brasiliasta saa lihaa tuoda Eurooppaan. Sen jälkeen on hyväksytty ne laitokset, mistä
lihaa voi toimittaa. Ja nyt on käynyt ilmi, että joissain näissä laitoksissa on korruptioskandaalin myötä valvonta pettänyt. Myös Suomeen on joistain näistä laitoksista tullut lihaeriä ja Evira käy tällä hetkellä niitä yhdessä toimijoiden kanssa läpi, mutta vielä ei ole mitään merkkiä, että tätä pilaantunutta lihaa olisi tullut Suomeen. Ja se on hyvä, se on myös merkki siitä, että meillä kontrolli pelaa. Mutta varmin tai sille, että vältytään tämän kaltaisilta ongelmilta, on se, että valitaan se suomalainen ruoka. Pyydän niitä edustajia, jotka haluaisivat esittää lisää kysymyksiä tästä aiheesta, ilmoittautumaan. Edustaja Östman. Arvoisa puhemies, uusi hankintalaki mahdollistaa lähiruuan suosimisen sekä pienten ja keskisuurten yritysten markkinoille pääsyn, muun muassa tekemällä osatarjouksia kilpailutuksiin. Kuntien vastuu osaavasta hankintapolitiikasta on merkittävä. Miten hallitus varmistaa, että lähiruoka huomioidaan paremmin jatkossa julkisissa hankinnoissa? Tiilikainen. Arvoisa puhemies, kysymykset sen kun paranee. Valtion ruokahankinnoissa hallitus haluaa varmistaa sen sillä tavalla, että teimme viime kesänä periaatepäätöksen, että valtion ruokahankinnoissa noudatetaan sitä viljelyn ja ympäristön suojelun ja ihmisten suojelun ja eläinten suojelun standardia, mitä suomalaisilta tuottajiltakin vaaditaan. Eilen julkaisimme myös kunnille oppaan ja kriteeristön, jota toivomme, että kuntapäättäjät alkavat jatkossa noudattaa. Valtio ei voi päättää kuntien puolesta, kunnat voivat itse päättää, vaatia samanlaista tasoa, mitä valtio edellyttää ja suosittaa. Ja tällä tavoin voimme varmistaa sen, että ruoka, mitä nautimme julkisissa keittiöissä, on niiden tiukkojen laatukriteerien kautta tuotettu, mitä Suomessa edellytetään, ja sitä voidaan turvallisesti nauttia. Edustaja Leppä. Rouva puhemies, on juuri näin, että varmin tapa varmistua siitä, että tietää, mitä syy on se, että syö suomalaista ruokaa. Silloin voi syödä sitä turvallisin mielin, sekä voi myös syödä sitä hyvillä mielin kaikelta osin. Sen tuotantoetiikka, tapa toimia on sen kaltainen. Se on myöskin terveyskysymys, kansanterveyskysymys mitä suuremmassa määrin. On myöskin selvää, että kun näitä kohuja tulee jatkuvasti tavan takaa ympäri maailmaa, näillä yritetään vaikuttaa, manipuloida markkinoita, saada kilpailuetua, ja tässä tullaan tilanteeseen, jossa suomalainen ei voi pärjätä. Me teemme täällä niin kuin pitää tehdä asiat, meitä valvotaan, meillä on hyvä viranomaisverkosto, meillä on jäljitettävyys, alkuperät, kaikki tämä on kunnossa. Millä voidaan, ministeri Tiilikainen, varmistaa, ja onko nyt nämä alkuperäasetukset, jotka tulee sen kaltaisia, että jos ei niissä näitä merkkejä tulevaisuudessa ole, se on merkki silloin siitä, että se ei ole kotimaista lihaa. Ja silloin siinä asiassa on aina riskinsä, jos sen valitsee. Tämä on myös suomalaisen alkutuotannon etu ja sen kannattavuuden etu, jolla me saamme oikeudenmukaisen hinnan myös tuottajille. Ministeri Tiilikainen. Arvoisa puhemies, noin kuukausi sitten julkistin päätöksen siitä, että suomalaisissa lihajalosteissa ja maitojalosteissa, jotka on Suomessa valmistettu, täytyy kertoa kuluttajille myös se raaka-aineen alkuperä. Tätä velvoitetta meillä ei aikaisemmin ole ollut. Ja kun tämä säädös saatetaan voimaan, niin siirtymäaika on kulunut. Kun Suomi täyttää 100 vuotta, meillä kuluttajien mahdollisuus saada selko syömänsä ruoan alkuperäistä oleellisesti paranee. Jos joku ei halua kertoa sitä alkuperää, niin silloin on syytä epäillä, että ei se ainakaan suomalaista ole. Mutta Suomessa valmistetuissa tuotteissa edellytetään, että alkuperämaa kerrotaan. Meille tuoduissa tuotteissa sen sijaan tätä velvoitetta emme voi heille asettaa. Nyt tämän brasilialaisen lihakohun myötä on kyllä syytä alkaa pohtia myös sitä, miten suurkeittiöissä tai ravintoloissa voitaisiin kuluttajille entistä varmemmin ja selvemmin kertoa, mikä on heidän tilaamansa ruoka-annoksen eri raaka-aineiden alkuperämaa. Edustaja Nylund. Sain jo puolen vastauksen, mutta haluan vielä kysyä, onko mahdollista samalla tavalla kuin esimerkiksi Ranskassa vaatia, että alkuperämaa merkitään tuotteeksi? Hyvä kysymys. Arvoisa puhemies,
Olemme juuri tätä alkuperämerkintävaatimusta suomalaisten elintarvikkeiden osalta toteuttamassa samankaltaisella mallilla, mitä Ranska on tehnyt työtä komission suuntaan, että se on mahdollista. Sama periaate, joka kertoo kuluttajille entistä paremmin liha- ja maitojalosteiden alkuperän, kun tuo säädös saadaan voimaan ja siirtymäaika on kulunut. Jo tällä hetkellä liha- ja maitotuotteissa hyvää Suomesta -merkki takaa sen, että raaka-aine on 100-prosenttisesti suomalaista, joten kuluttaja voi jo sen merkin perusteella varmistua myös raaka-aineen alkuperäistä, jos pitää sitä tärkeänä, kuten todella moni kuluttaja pitää. Kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Nylander. Arvoisa puhemies, värderade talman. On erittäin huolestuttava kehitys Suomessa, että koulussa luetaan ja opitaan yhä vähemmän kieliä. Yksi osoitus tästä on, että kielten kirjoittaminen ylioppilaskirjoituksissa on vähemmän suosittua kuin aikaisemmin. Kielitaidosta on todellakin hyötyä elämän kaikilla alueilla. Det är oerhört bekymmersamt att våra finländska barn och unga läser allt färre språk i skolorna. Vi behöver nu åtgärder. Olemme pitkään peräänkuuluttaneet kansallista kielistrategiaa, ja siksi on hienoa, todella hienoa, että opetusministeri on perustanut työryhmän, joka pohtii tätä kysymystä. Arvoisa ministeri, millä tavoin hallitus aikoo tukea sitä, että saisimme suomalaiset nuoret ja lapset lukemaan ja opiskelemaan enemmän kieliä kouluissa? Tarvitaan varmasti monenlaisia toimenpiteitä. Ministeri Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, kiitos. Edustaja Nylander, otitte tämän tärkeän asian esiin, nimittäin tulevaisuudessa yhä kansainvälistymässä maailmassa tarvitaan entistä vahvempaa kielitaitoa ja enemmän kielten osaamista, mitä tällä hetkellä. Ja siihen tarvitaan monta erilaista keinoa, ja se ihan ytimessä on tietysti se motivaatio, että miten voidaan vahvistaa motivaatiota oppia uusia kieliä. Ja yksi tehokkaimmista keinoista sekä motivaation että sitten ihan sen oppimisen näkökulmasta on se, että kielten oppiminen alkaisi jo varhaisemmassa vaiheessa, jo ensimmäisellä luokalla koulussa tai jo varhaiskasvatuksessa mielellään. Ja tästä on tutkimusta paljon ja tästä on myöskin paljon hyviä kokemuksia. Ja siitä syystä hallitus on käynnistänyt laajat kokeilut, missä tuodaan sitä varhaista kielten oppimista niiden kuntien kanssa, jotka on halunnut edelläkävijänä lähteä toteuttamaan sitä. Ja tämä on hieno asia alkaen tuosta ensi syksystä alkaen. Ja muitakin keinoja on, ja tämä kansallinen kielistrategia, sen valmistelu on alkanut. Siinä on asiantuntijat töissä pohtimassa sen kielten oppimisen koko kaaren. Että tähän saakka on ehkä tehty vähän niin kuin yksittäisiä päätöksiä, mutta tarvitaan laajempi näkemys. Pyydän niitä edustajia, jotka haluatte sitten lisäkysymyksiä tästä aiheesta, ilmoittautumaan. Edustaja Nylander. Arvoisa puhemies, on todellakin ilahduttavaa kuulla, että hallitus ryhtyy näin monipuolisesti toimimaan siihen suuntaan, että meidän lapset ja nuoret lukisivat enemmän kieliä kouluissamme. Olen samaa mieltä siitä, että meidän tulisi kautta linjan aikaistaa kielten opetusta. Se on hyvä suunta. Jag håller fullständigt med om att vi borde läsa flera språk tidigare skede. Barn är nyfikna och de lär sig mycket bättre. Mutta kysymykseni, milloin voidaan odottaa jotain konkreettisia tuloksia näistä kokeiluista ja milloin nähdään joku esitys täällä eduskunnassa, joka tukee tätä, että luetaan kieliä aikaisemmassa vaiheessa? Värderade talman, när kan vi här i riksdagen få förslag om att våra barn kommer faktiskt att läsa flera språk i ett mycket tidigare skede i skolorna? Ministeri Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, man lär sig bättre när man börjar tidigare, det är sant. Och därför har vi börjat med att vi har startat kokeiluja, joissa pyrimme siihen, että voidaan aloittaa jo aikaisemmin se kielten oppiminen, ja olisi varmasti tehnyt hyvää monille meistäkin. Tosin on sitten aikuisemmalla iällä opiskellut kyllä ruotsia hyvin aktiivisesti. Ja näistä kokeiluista odotamme tuloksia jo tuossa hyvinkin nopeasti, eli ensimmäiset kokeilutulokset jo heti
siinä ja sitten kokeilu sitten saadaan ihan tutkimus siihen rinnalle, että silloin myöhemmässä vaiheessa, kun pari vuotta on kokeiltu, niin nähdään sitten se. Ja tietenkin tarvitaan myös pitkittäisseuranta, että nähdään, että miten se vaikuttaa jo ihan niin kuin sillä aikuisenakin siihen, että syntyisi paitsi positiivinen asenne yleisesti kielten oppimiseen, niin myöskin semmoinen kestävämpi kielitaito, että olisi sitä rohkeutta myöskin eduskunnan edessä käyttää esimerkiksi toista kotimaista. Edustaja Terho. Arvoisa puhemies, kysymys on todellakin tärkeä. Me olemme hyvin kansainvälisessä maailmassa ja työelämässä ja erinomaisen keskeistä, että meidän nuorisomme saa laaja-alaisen kielisivistyksen. Me olemme EU:n jäsen ollut jo pitkään ja EU on meidän keskeinen tapamme ja areenamme toimia ulkomailla. Samoin käymme kauppaa ympäri maailmaa. On hyvin tärkeää, että Suomi ei kielipolitiikassaan harjoita ikään kuin impivaaralaista sulkeutumista, jossa keskitytään vain johonkin tiettyyn kapeaan sektoriin tai pieneen osaan maailman kielistä. Meillähän on tämä pitkään puhuttu pakkoruotsikysymys ollut sekä politiikassa että yhteiskunnassa jatkuvan keskustelun aiheena, että me harjoittelemme kahta pientä pohjoismaista kieltä, kun jos luopuisimme pakkoruotsista, meillä olisi tilaa harjoitella sitten jotain muuta kieltä sen tilalla nuorison vapaa-valintaisella tavalla. Tietenkin pakko on myös huono motivaattori, kun ministeri tässä kysyi motivaation perään. Ja olisi hyvin tärkeää huomioida nuorten omat tarpeet ja urasuunnitelmat silloin, kun kieliä opiskellaan. No, hallitushan on viisas tässäkin asiassa ja meillä on kielikokeilu käynnistymässä nimenomaan, joka tarjoaa nuorille tämän mahdollisuuden. Miten tuo kokeilu etenee? Ministeri Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, siinä mielessä ehkä henkilökohtainen mielipiteeni, vaikka hallituksen kyselytunti onkin, niin toi pakkoruotsin käsite on on siinä mielessä vähän harhaanjohtavaa, että pakko, matematiikkaa, milloin pakko, äidinkieltä ja niin edelleen. Ja kielten oppiminen on tärkeää ja meidän pitää panostaa monipuoliseen kielitaitoon kansainvälistyvässä maailmassa. Hallitusohjelmassa on kirjaus siitä, että käynnistetään kokeilu, jossa toisen kotimaisen kielen voisi korvata jollain muulla kielellä. Ja tämä on myös eduskunnan ponnen mukainen ja tätä esitystä on siitä syystä valmisteltu ja se on ollut muun muassa ihan tarkassa perustuslakiseulassa ja asiasta tullaan lähiaikoina keskustelemaan. Mutta samanaikaisesti kyllä pidän tärkeänä sitä, että meillä on kokeiluja siitä, että miten sitä motivaatiota voitaisiin lisätä esimerkiksi aikaistamalla, varhentamalla kielten oppimista. Ja toki siinä mielessä edustaja on hyvinkin oikeassa, että tarvitaan monipuolista kielitaitoa. Ja kyllähän se niin on myös tutkimusten mukaan, että kun oppii yhtä kieltä, oppii helpommin seuraavaa ja sitä seuraavaa ja niin edelleen. Eli ei ne myöskään ne kielet, niin kuin niitä pidä asettaa toisiaan vastakkain. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Ehdit ottaa vielä yksi kysymys, edustaja Outi Mäkelä. Päivän Kauppalehdessä Antti Rinne on nostanut sote-valinnanvapauskeskusteluun uuden mörön väittämällä, että EU:n ja Kanadan välinen vapaakauppasopimus estäisi Suomea muuttamasta sote-tuotantotapaa, jossa kertaalleen avataan valinnanvapaudelle. Tämä vapaakauppasopimus on tulossa väliaikaisesti voimaan huhtikuussa ja on tarkoitus tuoda myöhemmin ratifioitavaksi parlamentteihin ja myös Suomen eduskuntaan. Olisin nyt kysynyt hallitukselta, pitääkö tämä Rinteen väite paikkansa vai onko nyt valinnanvapauden vastustamisessa otettu jo vaihtoehtoiset faktat käyttöön? Ministeri Mykkänen. Arvoisa puhemies, kyllä tämä väite on perätön, että ihan julkista lähteistä löytyy Kanadan vapaakauppasopimus CETAn tulkintaväline, joka erikseen tehtiin vielä sopimuksen päälle, jotta asia olisi täysin selvä. Eli vapaakauppasopimus ei estä palauttamasta julkisen vallan yksinoikeudella tuotettavaksi sellaisia palveluita, jotka on kilpailulle avattu, joten todella toivon, että emme lähde hiekoittamaan tietä kauppasopimukselta, joka voi tuoda tuhansia, 10 000 työpaikkoja Suomeen pitkällä aikavälillä, erityisesti meriklusterissa, lääketeollisuudessa, testausten poistuminen. Erittäin tärkeä asia, että kauppasopimus tulee voimaan, ei liity tähän kiistaan. Lisäkysymys edustaja Rinne. Tämä CETA-sopimus on sinällään vapaakauppasopimuksena tärkeä Suomelle ja Euroopalle. Se on tärkeä asia, hyvä asia ja sitä pitää edistää. Tuossa haastattelussa, josta on osa tuossa kokonaisuudessa, niin todella totesin näin, että täytyy selvittää todella tarkkaan se, että mitä tämä vapaakauppasopimus tarkoittaa tilanteessa, jossa julkiset palvelut tulevat hallituksen mallissa yksityistettyä. Ja tämän
tätä edelsi keskustelu hallituksen muutaman keskeisen virkamiehen kanssa, jossa todettiin, että tuossa keskustelussa, että sote-laissa täytyy olla todella tarkka, jotta tämä julkisen rahoituksen malli tulee siellä selville, jotta tämä uhkakuva ei toteudu. Kysyn nyt ministeri Mykkäseltä, pitääkö paikkansa, että sote-rahoituksen lakipykälä tai sote-lakipykälä pitää kirjoittaa niin yksityiskohtaisesti, että tämä julkisen rahoituksen puoli ei jää millään tavalla epäselväksi, jotta tämä uhkakuva ei toteudu? Ministeri Mykkänen. Niin, arvoisa puhemies, kaikki meidän palvelutuotantoa koskeva lainsäädäntö toki täytyy kirjoittaa siinä muodossa, että siinä otetaan huomioon se, mitkä on meidän sisämarkkinasäännökset EU:n sisällä, mitkä on WTO-säännökset, mitkä on meidän olemassa olevien vapaakauppasopimusten säännökset. Sama koskee tietysti myös Kanada-sopimusta, mutta jos tosiaan Kauppalehden teksti investointisuoja merkitsisi Rinteen mukaan sitä, että jos kanadalainen pääoma sijoittaa suomalaisiin terveyspalveluihin, sitä ei voida enää viedä bisnestä alta, niin tämä on kyllä tietysti toimittajan tulkinta tuo kohta, mutta tämä on pelottelua Kauppalehdeltä Rinteen haastattelussa, joka ei pidä paikkaansa, ja toivon, että se ei saa väärää jalansijaa Suomelle erittäin edullisen kauppasopimuksen kannalta sen ratifiointivaiheessa. No vielä yksi lisäkysymys, edustaja Rinne. Puhemies, niin kuin totesin, että hallituksen virkamiehet toteaa, että sote-pykälä pitää kirjoittaa sillä tavalla, että julkinen rahoitus tulee selväksi, ettei synny tilanne, että jossa voidaan nämä CETA-sopimuksen yksityistä tai CETA-sopimuksen ongelmat, jotka nostin esille tuossa, toteutua. Kysinkin nyt ihan suoraan kysymyksen siitä, että pitääkö tämä väite paikkansa, ministeri Mykkänen? Ministeri Mykkänen. Puhemies, varmasti pitää paikkansa, että rahoituksen pykälät pitää kirjoittaa selvästi. Kysymys on loppuun käsitelty ja samalla kyselytunti on päättynyt. Päiväjärjestyksen kolmantena asiana on ajankohtaiskeskustelu Pohjoismaiden välisistä rajaesteistä. Ajankohtaiskeskustelun avaa keskustelualoitteen ensimmäinen allekirjoittaja, edustaja Juho Eerola. Muut puheenvuorot varataan P-painikkeella ja ne saivat kestää enintään 2 minuuttia. Myönnän puheenvuorot harkitsemassani järjestyksessä. Tämän lisäksi myönnän harkintani mukaan 1 minuutin mittaisia vastauspuheenvuoroja. Ajankohtaiskeskustelulle varataan aikaa 2 tuntia. Keskustelu, edustaja Eerola. Arvoisa herra puhemies, haluan ihan ensi alkuun kiittää puhemiestä tämän keskustelualoitteen tuomisesta täysistuntoon justiinsa sopivasti Pohjolan päivänä. Tätä Pohjolan päivää vietetään kaikissa Pohjoismaissa ja Ahvenanmaalla, Färsaarilla sekä vielä Grönlannissakin juuri tänään 23.3.1962 allekirjoitetun Helsingin sopimuksen kunniaksi. Tämä Helsingin sopimushan on pohjoismaisen yhteistyön perussopimus ja se määrittelee... Edustaja Eerola. Niin, herra puhemies. Ennen kuin jatkatte, mä pyydän kaiken muun keskustelun, joka ahtiasti täällä käydään, siirrettäväksi tämän salin ulkopuolelle. Kiitos. Nyt voitte jatkaa. Ja tämä Helsingin sopimus määrittelee muun muassa Pohjoismaiden neuvoston ja Pohjoismaiden ministerineuvoston tehtävät ja kokoonpanon sekä käytännön yhteistyön eri toimintatavat. Helsingin sopimus on myös hyvä lähtökohta tämänpäiväiselle rajaestekeskustelulle. Helsingin sopimuksessa todetaan selkeästi, että Pohjoismaiden tulee yhtenäistää kansallista lainsäädäntöä tietyillä aloilla enemmän.
Sopimuksen toisessa artiklassa korostetaan kansalaisten yhdenvertaisen kohtelun tärkeyttä. Sopimuksen mukaan on myös tärkeää poistaa kaupan ja pääomasiirtojen esteitä maiden väliltä. Voidaan todeta, että mikäli Helsingin sopimuksen henkeä noudatettaisiin, rajaesteet Pohjolassa olisivat ratkottu jo aikapäiviä sitten. Kuten tiedämme, että tilanne ei ole tämä, tai kuitenkin tiedämme, että tilanne ei ole tämä, ja että on olemassa monia esteitä, jotka hankaloittavat vapaata liikkuvuutta Pohjoismaiden välillä. Varmasti kaikki pohjoismaisten asioiden parissa työskentelevät kansanedustajat ovat saaneet yhteydenottoja kansalaisilta, jotka ovat kokeneet suuriakin käytännön ongelmia muuttaessaan rajojen yli Pohjoismaissa. Esimerkkinä mainitsen esimerkiksi eläkeläisten asiat, kun on koko työura tehty vaikkapa Ruotsin puolella ja sitten tultu Suomen eläkepäiville, ja niin sitten koetaan, että on monenlaista hankaluutta siinä sitten verotuksessa ynnä muissa. Yksilötasolla merkittävämmät rajaesteet liittyvät justiinsa näihin verotukseen, sosiaalietuuksiin, sosiaali- ja terveyspalvelujen saatavuuteen ja työelämän rajoituksiin. Eli kun puhutaan näistä pohjoismaisista rajaesteistä, niin tämä ei siis liity mitenkään esimerkiksi tähän laittomaan maahantuloon, eli siihen, että pyritään estämään turvapaikanhakijoita vaeltamasta maasta toiseen, kuten eräs toimittaja tuossa ennen tätä rajaestekeskustelua minulta kysyi, että nytkö vastustat sitä. Näillä rajaesteillä nimittäin tarkoitetaan lakeja ja julkisia sääntöjä tai käytäntöjä, jotka haittaa henkilöiden eli Pohjoismaiden kansalaisten liikkuvuutta tai yritysten rajat ylittävää toimintaa Pohjoismaissa. Usein tämä rajaeste johtuu sinällään oikean ja voimassa olevan säännön tai lain soveltamisesta, jonka rajaeste vaikutuksia viranomaiset eivät vain ole olleet tietoisia. Mutta näiden rajaesteiden taustalla voi olla myös maiden protektionismia, omien markkinoiden tai muiden intressien suojeluhalua. Suomi toimii tänä vuonna puheenjohtajana Pohjoismaiden neuvostossa. Puheenjohtajamaa laatii puheenjohtajuusohjelman, josta käy ilmi vuoden prioriteetit. Yksi Suomen puheenjohtajuusohjelman pääprioriteeteista ja ohjelman läpileikkaava teema on rajaesteiden poistaminen. Toiminta pohjoismaisen vapaan liikkuvuuden puolesta ja rajaesteiden purkamiseksi oli myös keskeinen osa Suomen Pohjoismaiden ministerineuvoston viime vuoden puheenjohtajuuskauden prioriteetteja. Suomi haluaa Pohjoismaiden neuvoston puheenjohtajana nostaa nämä rajaesteet ja niiden purkamisen vahvasti poliittiseen fokukseen. Tässä työssä meillä kansanedustajilla on erittäin tärkeä tehtävä. Meidän tulee luoda painetta Pohjoismaiden hallituksia kohtaan rajaesteiden poistamiseksi sekä pitää rajaestekysymykset poliittisella agendalla. Meidän tulee myös itse tehdä aktiivista työtä huomioidaksemme rajaesteitä lainsäädäntötyössä, valiokunnissa ja EU-direktiivien implementoinnissa. Suomen puheenjohtajuuskauden aikana Pohjoismaiden neuvosto seuraa tiiviisti rajaestetyötä ja kehottaa Pohjoismaiden hallituksia ja ministerineuvostoa toimeenpanemaan rajaesteistä tehdyt päätökset. Myös Suomen Pohjoismaiden neuvoston valtuuskunta pyrkii omassa toiminnassaan edistämään näiden rajaesteiden poistamista, muun muassa nostamalla rajaesteet esiin vuoropuhelussa kaikkien niiden ministereiden kanssa, jotka käyvät valtuuskunnassa kuultavana. Suomen puheenjohtajuusohjelmassa on myös lueteltu tiettyjä konkreettisia rajaesteitä, joita pyritään vuoden aikana poistamaan. Monet näistä koskevat koulutussektorin rajaesteitä, kuten esimerkiksi ammattipätevyyksien vastavuoroiseen tunnustamiseen liittyvät ongelmat. Toivomme, että tämä työ näkyy konkreettisesti pohjoismaisten kansalaisten arjessa. Rajaesteitä poistamalla edistetään ihmisten liikkuvuutta, parannetaan työllistymismahdollisuuksia, lisätään opiskelumahdollisuuksia ja vauhditetaan talouskasvua kautta koko Pohjolan. Tavoitteena on tehdä Pohjolan kansalaisten arjesta helpompaa liikkumisen osalta. Ja yhtä tärkeää kuin näiden rajaesteiden poistaminen on ehkäistä uusien rajaesteiden syntymistä. Tässä avainasemassa on ennen kaikkea ennaltaehkäisevä työ. Pohjoismaiden on syytä terästää koordinaatiota ja tiedonvaihtoa uusien kansallisten sääntöjen käyttöönotossa, erityisesti kun maat toimeenpanevat näitä EU-direktiivejä. Myös kansallisilla toimilla voidaan ehkäistä uusien rajaesteiden syntymistä.
Esimerkiksi lakiehdotuksen valmistelun yhteydessä olisi tärkeää selvittää ehdotuksen seurauksia Pohjoismaiden sisällä muuttaville tai pendelöiville henkilöille. Tehokas pohjoismainen rajaestetyö edellyttää tehokasta organisointia ja tehokasta tiedottamista. Suomessa pohjoismaisen rajaestetyöhön on erikoistunut Pohjola Nordenin neuvottelutoimikunta, joka koostuu eri hallinnonalojen ja ministeriöiden edustajista sekä neuvontapalveluista. Neuvontatoimikunnan työskentelystä saadut positiiviset kokemukset voisivat toimia esimerkkeinä rajaestetyön organisoimiselle myös muissa Pohjoismaissa. Suomen Pohjoismaiden neuvoston puheenjohtajuuskauden yhtenä konkreettisena tavoitteena onkin neuvontatoimikunnan organisaatiosta ja toimintatavoista tiedottaminen, jotta se voisi toimia esimerkkinä rajaestetyön organisoinnille muissa Pohjoismaissa. Arvoisa herra puhemies, Pohjoismaiden rajoja on useiden vuosikymmenten ajan vähitellen avattu eri osa-alueilla, paljolti Pohjoismaiden neuvoston tärkeän työn ansiosta. Vapaa liikkuvuus Pohjolassa, yhteiset työmarkkinat sekä mahdollisuus opiskella ja asua kaikissa Pohjoismaissa ovat etuja, jotka on saavutettu pitkäjänteisen työn tuloksena. Tätä pohjoismaista perinnettä kansalaisten vapaasta liikkuvuudesta valtioiden rajojen yli pitää vaalia ja priorisoida tulevaisuudessakin. Pohjoismaiden kansalaiset ovat myös oppineet arvostamaan ja hyödyntämään näitä mahdollisuuksia. Työntekijöiden ja yritysten mahdollisuudet liikkua yli rajojen edistävät talouskasvua ja työllisyyttä niin Suomessa kuin muuallakin Pohjolassa. Pohjoismaat muodostavat itse asiassa maailman 12 suurimman talousalueen, jolla on yhteensä yli 27 miljoonaa asukasta. Euroopassa Pohjola lukeutuu 5 suurimman talouden joukkoon, joten liikkuvuuden esteiden poistaminen ei ole talouden kannalta ollenkaan merkityksetöntä. Pohjoismaiden tulee olla rajat ylittävän yhteistyön esikuva myös muulle maailmalle. Luomalla parhaat mahdolliset edellytykset yksityishenkilöille ja yrityksille toimia Pohjoismaissa rajojen yli, vahvistetaan Pohjoismaiden kilpailukykyä kansainvälisillä markkinoilla. Suomen Pohjoismaiden neuvoston puheenjohtajuuskauden ohjelman nimi on Suomen 100-vuotisjuhlaa mukaillen Yhdessä Tillsammans. Yhdessä Tillsammans on myös ratkaisu näiden rajaesteiden poistamiseksi. Kuten aiemmin mainitsin, yhteispohjoismaiden koordinaatio ja tiedonvaihto ovat pääkeinot, joilla estetään uusien rajaesteiden syntyminen. Asianomaiset ministerit ja toimivaltaiset viranomaiset poistavat rajaesteitä Pohjoismaissa. Mutta vastuu rajaesteistä on myös muilla yhteiskunnan toimijoilla, kuten työmarkkinaosapuolilla, kansalaisyhteiskunnalla ja meillä lainsäätäjillä täällä eduskunnassa. Näihin talkoisiin on saatava mukaan kaikki, myös kaikki ministeriöt ja kaikki eduskunnan valiokunnat. Rajaesteiden poistamiseksi tarvitaan aimo annos pohjoismaista solidaarisuutta. Osoittakaamme siis solidaarisuutta ja antakaamme tukea toisillemme työssä Pohjolan rajaesteiden poistamiseksi. Tuloksellinen rajaestetyö edellyttää selvää poliittista tahtoa. Olisi hienoa, mikäli näin Pohjolan päivän kunniaksi voisimme yhdessä osoittaa poliittisen tahtomme sitoutua tähän rajaestetyöhön. Hallitus lupautumalla yhä ahkerampaan ja konkreettisempaan työhön rajaesteiden poistamiseksi ja me kansanedustajat vuorostamme aktivoimalla itsemme rajaestekysymyksiin lainsäädäntövalmistelutyössämme. Arvoisat edustajat, tähän on pyydetty 7 puheenvuoroa, ja kun puheenvuorojen mitta on vain 2 minuuttia enintään, niin ehdotukseni on, että käydään nämä 7 puheenvuoroa 2 minuutin mittaista ensiksi, ja sen jälkeen siirrymme debattivaiheeseen. Edustaja Virolainen. Arvoisa herra puhemies, kiitos puheenjohtaja Eerolalle tästä esittelypuheenvuorosta ja toivotan kaikille salissa olijoille oikein hyvää Pohjolan päivää. Eerola esitteli Pohjolan Nordenin ylläpitämän neuvottelutoimikunnan ja mainitsette siitä, että haluatte tiedottaa siitä muille Pohjoismaille. Olen kyllä sitä mieltä, että tiedottaminen ei enää tässä vaiheessa riitä, vaan meidän kollegoita Pohjoismaiden neuvostossa pitää vaatia,
että he ottavat meidän neuvontatoimikunnan käytänteet myös omaan toimintarepertuariinsa. Nimittäin neuvontatoimikunta on toiminut 15 vuotta, kokouksia on 4 kertaa vuodessa, aina ennen rajaesteneuvoston kokoontumisia. Siellä on käsitelty vuodesta toiseen samoja asioita. Olen johtanut sitä neuvontatoimikuntaa nyt vajaan 2 vuoden ajan, ja jatkuvasti meillä on asialla listalla rakentamismääräykset, potilasmatkat, pätevyysvaatimukset ammattitutkinnoissa ja niin edelleen. Mutta olennaistahan tässä on se, että kun se ei ole mikään yksittäinen viranomainen, jonka vastuulla se näiden rajaesteiden purkaminen ja estäminen on, vaan se tehdään moniammatillisessa yhteistyössä, ja siitä on kuitenkin ollut melkoisen hyviä näyttöjä, niin kysyn tämän seurakunnan läsnä ollessa puheenjohtaja Eerola, että olettehan valmis vaatimaan toimenpiteitä, ette te vaan tyydy siihen tiedottamiseen. Ja siihen saatte varmasti meiltä kaikilta tässä salissa olevilla vahvan tuen. Edustaja Kulmuni. Puhemies, minusta tuntuu, että Pohjoismaat ovat hieman alikäytetty mahdollisuus, ja siitä ehkä kertoo myös se, että meitä on täällä vain kourallinen tänään puhumasta tästä tärkeästä asiasta. Kuten tuossa Suomen valtuuskunnan puheenjohtaja Eerola totesi, niin kuitenkin Pohjoismaat ovat itse asiassa talousalueena globaalistikin G20 sisällä. Eli erittäin vauras alue, ja jos me osaisimme kaiken sen potentiaalin käyttää, niin vaurautta voisi olla varmasti vielä enemmänkin. 65 000 ihmistä, pohjoismaista ihmistä, pendelöi päivittäin Pohjoismaasta toiseen. Näistä 10 000 on suomalaisia. Tästä huolimatta valtava määrä edelleen on niitä esteitä, joita arkipäivän työelämässä, kouluelämässä tai sitten eläkkeelle siirryttäessä tulee vastaan. Puhumattakaan siitä, mitä kaikkea yritykset kohtaavat, jos toimivat raja-alueella tai useammassa Pohjoismaassa, joiden pitäisi olla niin samankaltaisia. Siksi tämä asia on äärimmäisen tärkeä, ja olisi toivottavaa, että niitä asioita, joita Pohjoismaiden neuvostossa aika monet täälläkin läsnä olevista edustajista ovat olleet tekemässä lausuntoja, mietintöjä, esityksiä, että me saataisiin niitä myös sitten parlamentissa toimeenpantua. Tämä on tietenkin palaute meille kaikille, että miten otamme ne esille omissa valiokunnissamme ja saisimme niitä myös kansalliseen lainsäädäntöön sisälle. Mutta sitten on olemassa sellaisia koordinaatiokysymyksiä. Suomen erittäin kunnianhimoinen energia- ja ilmastostrategia linjasi esimerkiksi biopolttoaineiden sekoitevelvoitteen 30%. Tuore tieto kertoo, että Ruotsi meinaa nokittaa meidät plus 20%. Eli he laittavat sen jopa 50%. Olisi todella tärkeää, että me kävisimme koordinaatioita myös enemmän Pohjoismaiden kesken. Nyt kun täällä on vaikutusvaltaisia ministereitä paikalla, olisin kysynyt teillä hallituksen puolelta, miten tätä koordinaatiota voidaan lisätä? Edustaja Feldt-Ranta. Puhemies, herr talman, todella hyvää Pohjolan päivää kaikki kollegat. Usein olemme täällä aika kipakkaakin keskustelua käyneet eri asioista, mutta kyllä tämä pohjoismaisuus on semmoinen, joka yhdistää meitä kaikkia. Pohjoismaisuushan on maailmanluokan menestystarina. Oli sykähdyttävää tänäkin aamuna saada herätä tässä pohjoisessa pienessä maassa. Se on huikea menestystarina, pienet 5 Pohjoismaata menestyy kansainvälisissä mittauksissa vuosi toisensa jälkeen. Viimeksi tällä viikolla maanantaina oltiin 10 kärjessä kaikki onnellisuudessa, ja siinä meillä on yhdessä todella paljon vaalimista. Niin kuin täällä Suomen valtuuskunnan puheenjohtaja toi esille, tämä rajaesteiden ratkaiseminen ja Pohjoismaiden integraation syventäminen on varsinainen maratonlaji, ja siinä toden totta tarvitaan meitä kaikkia. Ja myös niitä kansanedustajia, jotka ei ole Pohjoismaiden neuvoston toiminnassa mukana, koska kyllähän nämä rajaesteet syntyy meidän maiden parlamentissa, kun me säädämme näitä lakeja. Yhdyn myös niihin kiitoksiin, joita Juho Eerola antoi Pohjolan Nordenin neuvontatoimikunnasta, ja johon myös edustaja Virolainen antoi oman panoksensa. Siitä voimme myös olla ylpeitä, ja toivon, että ministerit, jotka pohjoismaisessa kokouksessa käytte, niin pidätte tätä Suomen käytäntöä esillä. Olen itsekin vuosikausia saanut toimia tämän neuvontatoimikunnan puheenjohtajana. Se on hyvin pientä arkista työtä, mutta sillä on ollut merkittävä vaikutus siihen, että me ollaan saatu meidän viranomaiset Kela, Verottaja ja Eläketurvakeskus kiinnostumaan näistä kansalaisille tärkeistä asioista.
Arvoisa puhemies, lopuksi haluaisin kehua ministeri Berneriä, joka on ollut erittäin hyvä yhteistyöministeri, ja kiittää häntä siitä tärkeästä työstä, jota hän on yhteistyöministerinä tehnyt ja tekee. Se on hienoa, että Suomen puheenjohtajuuskaudella meillä on asiat hyvin hallussa. Edustaja Tolppanen. Arvoisa puhemies, rajaesteiden poistamisella pyritään luomaan entistä avoimempaa Pohjolaa muuttamisen, sukkuloinnin, opiskelun, yrittämisen osalta. Ja se on erittäin hyvä asia. Poistamalla rajaesteet täältä saadaan parempi Pohjola, rajattomampi Pohjola. Olen itse istunut tuossa myöskin Pohjoismaiden neuvostossa, ja siellä tosiaan käsiteltiin näitä asioita. Ehkä vielä hyvä muistaa niin, että näiden tosiaankin Pohjoismaiden lisäksi siihen kuuluu myöskin Grönlanti ja Färsaaret. Tietynlaisia rajaesteitä poistaisi ehkä meidän osaltamme se, että saisimme kaikki tiedot myöskin suomen kielellä, mitä Pohjoismaiden neuvostossa tehdään. Tällä hetkellä esimerkiksi luen tästä ruotsinkielistä tekstiä, koska en suomenkielistä heti löydä niin nopeasti tuosta netistä. Mutta se, mikä on tärkeää, niin on se, että kun asutaan yhteisessä avoimessa Pohjolassa ja mennään toiseen maahan työhön, että jos siellä tulee esimerkiksi työttömyys seuraa vaikkapa välittömästi, ettei tule sitä tilannetta, että pudotaan suojaverkon ulkopuolelle. Tai jos mennään naimisiin ja sitten tullaan vaikkapa lomalle toiseen poikkinaidaan, niin kuin pohjoisessa tehdään tuon joen yli Haaparannan ja Tornion välillä. Jos tullaan toiseen maahan ja sattuukin olemaan niin, että synnytys käynnistyy siellä, niin se on ihan pikkuinen ja aika isokin probleema perheelle. Myös silloin, kun olin Pohjoismaiden neuvostossa, niin siellä esimerkiksi keskusteltiin pullojen palauttamisesta, kun on ostettu vierestä maasta, niin siihen toiseen maahan, mutta se asia ei vaan mene eteenpäin. Ja nyt toivoisin, että tällä hetkellä tästä eteenpäin Pohjoismaiden neuvoston jäsenet kertoisivat niitä konkreettisia rajaesteitä, mitkä ovat juuri silloin esillä, nimittäin päätökset rajaesteiden poistamisesta. Niitä ei tehdä Pohjoismaiden neuvostossa, vaan kunkin maan parlamentti tekee omalta osaltaan sen esityksen. Ja nyt me tarvitsemme tietoa sieltä ja esityksiä hallitukselle niistä asioista, jotka parantaisivat suomalaisten asiaa tässä. Edustaja Pirttilahti. Arvoisa herra puhemies, hyvää Pohjolan päivää meille kaikille ja kiitokset ensinnä puheenjohtaja Juho Eerolalle tästä, että saadaan keskustelualoite tänne saliin ja päästään tätä keskustelemaan. Kiitokset myös lämpimästi yhteistyöministeri Pernelle viime vuodesta ministerineuvoston osalta. Saatiin hyvin tämä Suomen teema, mikä ministerineuvostossa oli. Oikeastaan se johdanto tuli vielä lisäksi meidän omasta hallitusohjelmasta, eli norminpurkutalkoot, ja sitä myös tehtiin vahvasti pohjoismaisella tasolla. Ja nimititti sinne Risto ja J. Penttilän mukaan, mikä oli myös vahvasti siinä puheenjohtajana tässä rajaisten neuvoston toiminnassa ja edelleen. Ja vielä täytyy kiittää meidän aktiivisia muita edustajia siellä ja vielä rajaisten ryhmäpuheenjohtaja Katri Kulmunia näistä toimenpiteistä. Tämä rajaisten ryhmähän on nyt kasvu- ja kehitysvaliokunnan alaisena toimintana siellä neuvoston puolella. Mutta tässä on jo mainittukin nämä asiat, että millä tavalla me niitä rajaesteitä voitaisiin vähentää, niin mä näen, että meidän pitäisi olla enemmän keskustelua meidän eduskunnassa ja myös meidän valiokunnissa, kun näitä asioita käsitellään, ja tuoda sitä pohjoismaista keskustelua ja siihen liittyvää keskustelua ihan sinne valiokuntatasolle, että aika vähän oikeastaan, kun mekin kuulemme asiantuntijoita ja teemme omia kotimaisia päätöksiä, niin katsomme sitä myös pohjoismaisilla silmälaseilla. Toinen asia, mitä Pohjoismaissa pitäisi yhdessä miettiä, on myös tämä proaktiivisempi ote EU:n ja komission suuntaan, että kun lähdetään uutta lainsäädäntöä tekemään, niin se olisi jonkinlainen yhteinen pohja meillä pohjoismaisesti, kun EU antaa omaa sääntelyään. Ja toinen asia, että miten me sitten implementoidaan EU:n säännöstöä tänne Suomeen ja Pohjoismaihin, että siinä implementointivaiheessa ei tulisi lisää niitä rajaesteitä. Erinomaisia rajaesteen purkuja on myös yrityselämän osalta, ja tämä on hieno asia, että nämä kaikki asiat etenevät tällä tavalla. Edustaja Mikkonen. Arvoisa puhemies, itsekin haluan ensin toivottaa kaikille hyvää Pohjolan päivää. Täytyy sanoa, että kun olen useankin otteeseen asunut ulkomaille, niin mitä kauemmaksi menee, niin sen vahvemmin se pohjoismainen identiteetti tulee itsellekin
itsellekin pintaan. Pohjoismaat on hyvin luonteva yhteistyöalue meille ja pohjoismaiset yhteiskunnat ovat hyvin samankaltaisia ja jaamme samanlaisen arvopohjan. Ja onkin erittäin tärkeää, että Pohjoismaiden välillä niin asumisen, opiskelun, työnteon, liikkumisen tai kaupanteon tulisi olla niin vaivatonta, ettei sitä rajan ylittämistä edes huomaisi. Me tiedetään, että meillä on alueita, missä rajan ylitys on hyvin luontevaa, vaikka tuolla pohjoisessa Tornio-Haaparanta sitä rajaa ei juuri huomaakaan. Mutta sitten tietysti muualla asuvat ei välttämättä aina niin ajattele, että kuinka tärkeää on tämä, että me Pohjoismaissa voimme ilman näitä rajaesteitä toimia. Ja täytyy sanoa, että tämä suosittu Silta TV-sarja on ollut kyllä tässä erinomaisessa roolissa siinä, että se on tehnyt myös niin kuin näkyväksi monille, että miten ne rajaesteet arjessa vieläkin hankaloittavat Pohjoismaiden välillä elämää ja kuinka tärkeätä niitä olisi purkaa. Itse näkisin erittäin tärkeänä sen, että me loisimme systemaattisen käytännön siihen, että miten kun me teemme omaa lainsäädäntöä ja etenkin kun me EU-lainsäädäntöä tuomme kotimaiseen kansalliseen lainsäädäntöön, niin tekisimme systemaattisen tarkastelun siitä, ettemme siinä kohtaa synnytä uusia rajaesteitä. On toki niinkin, että edustajat, jotka itse ovat Pohjoismaiden neuvostossa, niin heidän roolinaan on tuoda myös valiokuntiin tätä näkemystä, mutta se jää kyllä liian irralliseksi, jos se vaan jätetään näin yksittäisen edustajien harteille, ja siksi tämmöinen systemaattinen Pohjoismaiden vaikutusarvio kaikkien lakien kohdalla olisi tarpeen. Edustaja Skinnari. Arvoisa puhemies. Pohjoismainen yhteistyö ei todellakaan ole itsestäänselvyys. Sen eteen pitää tehdä töitä jatkuvasti. Ja itsekin mä haluaisin kiittää ministeri Berneriä. Meillä on ollut erittäin aktiivinen vuosi. Ja mun mielestä etenkin norjalaisten kanssa, miksei ruotsalaisten ja muidenkin liikenneasioissa, niin on päästy keskustelussa aivan uudelle tasolle. Ja iso kiitos siitä. Vuonna 2014 otsikkona oli, että Pohjoismaat EU:ssa. Tämä on mielestäni edelleen todella tärkeä otsikko. Edustaja Pirttilahti nostikin esille tämän EU-vaikuttamisen ja mahdollisen proaktiivisuuden. Ja nyt kun me esimerkiksi liikenteen osalta puhumme 2023 alkavasta TEN-T-rahoituksesta, niin miten me olemme Suomena siellä esillä, miten muut Pohjoismaat, meillä on aika paljon matkaa, että tämä pohjoismainen saavutettavuus olisi meillä samalla tasolla kuin muissa Pohjoismaissa. Äärettömän iso asia meille kaikille. Kansallinen energia- ja ilmastostrategia, se on nyt meillä muun muassa talousvaliokunnassa, niin kuinka ollakaan me huomaammekin, että tämä ei ole itse asiassa ihan kansallinen asia. Se on kaikkea muuta kuin kansallinen asia. Se on ylikansallinen asia, se on pohjoismaalainen asia. Ja tässäkin me odotamme nytten Jorma Ollilan selvitystä, raporttia siitä, että miten meidän tulisi jatkossa toimia Pohjoismaissa ja EU:ssa, ja etenkin sitä, mitä Suomen tulisi tehdä. Ja kaiken kaikkiaan tämä valiokuntien välinen yhteistyö, esimerkiksi meillä talousvaliokunnassa, nousee jatkuvasta enemmän esille, että meidän pitäisi enemmän olla tekemisissä meidän pohjoismaalaisten kollegoiden kanssa myös valiokuntatasolla, ja siinäkin tietysti itse tässä kukin katsoo peiliin, että mitä voisimme tehdä. Mutta arvoisa ministeri, kysyn vielä tätä, että miten me voisimme tätä proaktiivisuutta kehittää yhdessä pohjoismaalaisesti tai vaikuttamalla paremmin Euroopan unionissa? Arvoisat edustajat, avaan nyt vielä debattivaiheen tässä keskustelussa lopuksi, ja josko ministeri haluaa sitä ennen sanoa, tai ministerit, jompikumpi, tai no ei yhtä aikaa, mutta jompikumpi jossakin järjestyksessä, otetaan heidän sanottavansa ensiksi, ja sen jälkeen jatketaan debattia. Ja ministeri Berner. Hyvää Pohjolan päivää myös minun puolesta ja kiitoksia kiitoksista ja mukavasta palautteesta. Pohjoismainen yhteistyö on meille yhteisesti tärkeä asia ja edelleen Pohjoismaisessa ministerineuvostossa pidämme aktiivisesti esillä rajaesteiden purkamista. Tärkeää siinä on juuri ne asiat, joita pidittekin omissa puheenvuoroissanne esillä. Se, että me aktiivisesti teemme työtä rajaesteneuvostossa ja pidämme hyviä käytäntöjä esillä. Ja myöskin joka kokouksessa muistutamme sen työn seuraamisesta ja uusien tavoitteiden asettamisesta.
Toinen se, että me katsomme EU-tasolla sitä, että me yhteisellä tavalla EU:ssa sekä vaikutamme, mutta myöskin toimeenpanemme EU:sta tulleita direktiivejä ja asetuksia. Ja siinä meillä on vielä parantamisen tarvetta paljon. Ja tässä on kyse myöskin siitä, että kuinka paljon ja kuinka pitkälle olemme valmiita myöskin huomioimaan pohjoismaisen sisämarkkinan omana näkökulmanaan, ja olemme kuinka valmiita myöskin huomioimaan omassa lainsäädäntövalmistelussamme sen, että aina tarkastamme, miten tämä asia on implementoitu tai ollaan implementoimassa muissa Pohjoismaissa. Kolmanneksi on tärkeää, että me priorisoimme joitakin alueita, joissa me tiivistämme yhteistyötä. Tällä hetkellä olemme keskustelleet nimenomaan digitaalisen sisämarkkinan toiminnan vahvistamisesta, energia- ja yhteistyöstä, jossa meillä oli juuri muutama viikko sitten energia- ja liikenneministerit Suomessa koolla, jossa tarkoitus on nimenomaan hyvin konkreettisella tasolla koordinoida yhteisiä tavoitteita ja myöskin niiden implementointia sekä lainsäädännössä että sitten yhteisten käytäntöjen luomiseksi, ja tapaamme uudestaan toukokuussa. Ja nämä yhteiset tavoitteet on ehkä sitten juuri se tapa, millä me voimme tiivistää sitä yhteistyötä Pohjoismaiden kesken ja tehdä siitä hyvin pragmaattista. Tärkeähän tässä meillä on se, että neuvosto ja parlamentit ovat mukana tässä yhteistyössä ja vahvistavat sitä, mitä sitten toisaalta ministeriryhmissä valmistelemme. Saamme sitten sitä keskustelua myöskin parlamentaarisella tasolla eteenpäin vietyä. Kiitos. Ja ministeri Lindström. Kiitos, herra puhemies. Joo, itsekin olen ollut usean eri otteeseen erilaisissa pohjoismaisissa yhteistyökokouksissa, ja nimenomaan tämä työelämäpuoli, toki se on usein laajentunut monelle muullekin sektorille, mutta ehkä työelämäsektorilta sen verran, että tämä strategin yhteistyöohjelma 2013-2017 on tämmöinen tärkeä monialainen painopistealue, rajaesteiden torjuminen ja purkaminen pohjoismaisilla työmarkkinoilla. Nyt uutta yhteistyöohjelmaa vuosille 2018-2021 valmistellaan ja luonnoksen mukaan edistetään liikkuvuutta ja torjutaan ja vähennetään rajaesteitä. Ja ennen kaikkea nämä vapaat pohjoismaiset työmarkkinat, jotka on ollut yli 60 vuotta Pohjoismaissa, niin se on tärkeää säilyttää ne ja kehittää niitä uudelleen, edelleen. Tässä työn ohessa tapasin herran nimeltä Paul Nilsson, ja Paul Nilsson teki 2016 toimeksiannosta suuren pohjoismaisen työelämäalan strategiaselvityksen läpivalasun ja sitten antoi suosituksia, mitä pitäisi hänen mielestään tehdä. Näitä suosituksia on tietysti käsitellään, niiden toimeenpanoa selvitellään ja valmistellaan nimenomaan työelämäalalla. No, työttömyysturvaan liittyvät asiat kuuluvat tietysti Suomessa tuonne pääasiassa STM-puolelle, päävastuualueelle, mutta nämä Pohjoismaissa työelämäalan ministerin toimialaan, ne voi sisältyä myös nämä sosiaaliasiat. Monella rajaesteellä on yhteys, niin kuin tämä sanottiin, EU-lainsäädäntöön, ja silloin se ratkaisu, mitä etsitään, on monesti aika vaikea puhtaasti Pohjoismaiden sisäisenä asiana, ja sen takia pitää tehdä sitä työtä myös tuolla EU-puolella. Mun mielestä Suomi ja Pohjoismaat on tässä ollut onnistuneet hyvin, ja tätä asiaa joka kerta, kun meille vaikeita asioita on, niin kyllä me haetaan tukea muista Pohjoismaista. Ehkä lopetan siihen, että yksi tämmöinen rajaeste, mikä oli työelämäalalla suoraan, joka liittyy TEMin hallinnon alalla, oli rajat yli suuntautuvien työhaastattelumatkojen korvaaminen. Ja vuoden 2017 alussa, tämän vuoden alusta tulleessa valtioneuvoston asetuksessa julkisesta työvoima- ja yrityspalvelusta, niin sinne lisättiin uusi momentti, ja tämä este on poistunut, ja mun mielestä tämä oli yksi edistysaskel taas näiden rajaesteiden poistamisessa. Ja vastauspuheenvuoro edustaja Feldt-Ranta. Arvoisa puhemies, yksittäin Pohjoismaat ovat pieniä toimijoita, mutta yhdessä olemme maailman 10. suurin talousmahti. Se on aika kova juttu. G20 merkitys on kasvanut. Se määrittelee talouspoliittisen agendan hyvin pitkälti, varsinkin kun nyt monenkeskisissä yhteistyössä ei pystytä aina sopimaan asioista. Kaikkien viiden Pohjoismaan kaikki ammatilliset keskusjärjestöt, eli meiltä Akava, STTK ja SAK ja kaikista Pohjoismaista kaikki keskusjärjestöt ovat tehneet aloitteen ja kehottaneet pohjoismaisia hallituksia pohtimaan, että millä tavalla Pohjoismaat voisivat tehdä sellaista yhteistyötä, että pääsisimme tiiviimpään yhteistyöhön ja vaikuttamaan tähän G20-agendaan. Olisi mielenkiintoista kuulla, miten hallituksessa tähän suhtaudutaan ja oletteko edenneet tässä asiassa. Edustaja Kaikkonen.
Arvoisa puhemies, näitä erilaisia mittauksia eri sektoreilla tehdään aika ajoin, milloin mistäkin tässä viikolla tulla onnellisuudesta, ja kaikki Pohjoismaat olivat siellä kärjessä, ja itse asiassa on mittari kuin mittari, kun puhutaan hyvistä asioista, niin aina Pohjoismaat on siellä kärkipäässä, kärkisijoilla, viiden joukossa, vähintäänkin kymmenen joukossa. Tämä on kyllä aika huikea alue koko maailmassa, mikä meitä välillä unohtuu, että satumme, olemme onnekkaita, kun satumme asumaan tällä monessa mielessä maailman parhaalla alueella ja esimerkkialueella vielä monelle muulle valtiolle. Kohtalaisen kokoinen sisämarkkinakin tämä on, hyvä sijoittautumispaikka mille tahansa KV-yritykselle, mutta käytämmekö kaiken sen potentiaalin, mikä Pohjoismaissa on, vai voisimmeko saada vielä enemmän irti tästä meidän yhteisestä yhteisöstämme? Kuulin, että KV-elokuvatuotantoja tällä hetkellä markkinoidaan yhteisesti ja se tuottaa tulosta, mutta kuinka monta muuta sektoria voisi ollakaan, mistä saattaisimme hyötyä vielä tiiviimmästä yhteistyöstä? Tätä pohdin, tätä kysyn. Vastapuheenjohtaja Eerola. Arvoisa herra puhemies, edustaja Virolaiselle voin vastata. Yritin tuossa alkupuheenvuorossani olla tällainen rakentava ja maltillinen, mutta kyllä on ihan totta nämä terveiset, mitä liittyy tähän Pohjola-Nordenin neuvottelutoimikuntaan, niin täytyy vastaisuudessa vaatia. Että se ei riitä pelkästään, että on rakentava täällä puhujanpöntössä. Ihan oikea hyvä huomio. Sitten edustaja Tolppanen tuskaili sen kanssa, että kun joutuu ruotsiksi tai tanskaksi lukemaan näitä esityksiä, se on ihan totta ja se on ollut ongelma tuolla Pohjoismaiden neuvostossa, mutta että nyt meillä on kuitenkin jäsenaloite, sekä Suomen valtuuskunnan että Islannin valtuuskunnan yhteinen jäsenaloite, jonka tarkoituksena on se, että Suomen ja Islannin kielestä tulisi tasaveroinen kieli Tanskan, Ruotsin ja Norjan rinnalla. Siinä on aika myönteisesti jopa suhtauduttu tuolla Pohjoismaiden neuvostossa. Se tuo kustannuksia, se tiedetään, mutta että itse ajattelen niin, että jos täällä Suomessa kaksikielisyys on rikkaus, niin olemme valmiita siitä maksamaan, niin miksei Pohjolassa monikielisyys ole vielä suurempi rikkaus? Vastaanpa edustaja Pirtti Lahti. Arvoisa puhemies, kuten tässä on useammat todistanut ja varsinkin edustaja Feltranta tästä meidän yhteisestä sisämarkkinasta, se on noin 25 miljoonaa ihmistä tai siihen suuntaan, niin se on erittäin merkittävä, kun me esimerkiksi tehdään nyt cleantech-innovaatioita ja muita ja muun muassa tämä biopolttoaineasia, niin pitäisi saada kyllä mahdollisimman sujuvaksi sen markkinan toimivuuden. Meillähän on sähkömarkkinat on hyvin toimiva yksi esimerkki siitä Pohjolassa ja siitä voidaan myös ottaa EU-mallia, että voidaanko myös toisilla aloilla miettiä samansuuntaisia, yhtenäisempiä markkinatoimia, toimintoja ja siellä on hyviä esimerkkejä sitten, kun taas mennään näihin käytänteisiin, että millä tavalla näitä rajaestet on purettu, niin esimerkiksi nämä alvikäytänteet, verottajan käytänteet, Norjaa vietiin aikanaan koneita, niin niistä piti alvi maksaa ensin mennessä ja sitten se sai ehkä tullessa takaisin. Nyt se on poistettu, kiitos siitä. Eli ollaan tehty kovasti töitä niiden purkamiseksi, mutta voisiko siinä tähän markkina-alueen vielä vahvistamiseen, mikä siihen on näkemys? Vastaanpuheenjohtaja Skinnari. Arvoisa puhemies, puhuimme äsken aivan oikein siitä, että meidän pitää olla aktiivisia ja aloitteellisia. Ja olemme olleetkin Pohjoismaiden tasolla, muun muassa matkailussa olemme tehneet aloitteita laajemmasta pohjoismaalaisesta yhteistyöstä. Mutta olisin kysynyt, pääministeri ei nyt ole paikalla, mutta aivan niin kuin EU-tason aloitteista sen verran, että tästä on kohta 20 vuotta, kun vuonna 1997 silloinen pääministeri Paavo Lipponen teki aloitteen pohjoisesta ulottuvuudesta. Se täyttää nyt tänä syksynä syyskuussa 20 vuotta. Tässä voisi olla ja ehkä tulisi olla jotain sellaista, että voisimme koota yhteen ei pelkästään suomalaisia ajatuksia, mutta myös pohjoismaalaisia ajatuksia ja viedä niitä yhteisesti eteenpäin Euroopan unionissa. Joten kysyn teiltä, arvoisat ministerit, onko teillä ollut valtioneuvostossa keskustelua siitä, että tämä pohjoisen ulottuvuuden juhlapäivä näkyisi jotenkin käytännön tekemisessä? Vastapuheenjohtaja Kulmuni. Puhemies, tuossa työministeri ottikin esille, että kyllä näitä rajaesteitä saadaan myös purettua sieltä yksi kerrallaan. Kiitos siitä työstä. Edustaja Feltranta nosti esille näiden keskusjärjestöjen merkityksen, ja kun puhutaan yhteisistä työmarkkinoista, niin totta kai silloin myös
työnantaja- ja työntekijäosapuolilla suuri merkitys siihen, että miten vaikkapa meidän työttömyyskassamaksut siirtyvät maasta toiseen Pohjoismaiden välillä. Se on tietenkin työmarkkinaosapuolten välinen asia, mutta olisiko työministerillä tähän kuitenkin jotain näkemystä, että miten voitaisiin kerätä ja koota näitä eri maiden työnantaja- ja työntekijäosapuolia saman pöydän ääreen ja nostaa myös siellä esille tätä rajaesteproblematiikkaa. Ja sitten vielä ministeri Berner, meillä on olemassa rajaesteen neuvontaa tekevät 2 henkilöä Suomessa. Voi olla, että se ei ole ehkä ihan riittävä määrä, jos vertaa vaikkapa siihen, että Ruotsin ja Norjan välillä on 15 yhdessä pisteessä. Vastauspuheenvuoro, edustaja Östman. Arvoisa puhemies, on todella harvinaista, että tässä salissa käydään näin asiallista ja rakentavaa keskustelua, kun me nyt käymme. Kaikki kollegat sekä myöskin asianomaiset ministerit ovat poikkeuksetta käyttäneet sellaisia puheenvuoroja positiiviseen sävyyn. Ja tässä huomaa, että ollaan asian ytimessä. Tämä on asia, joka yhdistää meitä yli puolueen rajojen. Och värderade ministrar, jag skulle önska att ni framför också det här budskapet till våra nordiska kollegor att det var en historisk diskussion kring de här nordiska frågorna och en diskussion framförallt med positiva förtecken. Vastauspuheenvuoro, edustaja Tolppanen. Yksi sellainen konkreettinen asia, mikä näissä rajaesteissä pitäisi hoitaa, on tämä verotus, eli eläkeläisten verotus. Vaikka se ei varsinainen kaksoisverotus ole, mutta tilanne on noin kapulakielellä se, että jos olet tienannut Ruotsissa, niin Ruotsi verottaa sitten eläkettä siellä. Jos muutat Suomeen, saat eläkettä Ruotsista, niin se on siis verotettu siellä. Mutta jos saat myös Suomessa työeläkettä tai jotain muuta tuloa, josta on kertynyt eläkettä, niin täällä nämä tulot lasketaan yhteen ja siitä tulosta määräytyy veroprosentti. Eli meidän progressiomme ryhtyy puremaan silloin tähän eläkeläisten verotukseen. Ja tämä on semmoinen asia, joka harmittaa ihmisiä tosi paljon. Ja meidän verolainsäädännössä tämä on todella monimutkaisesti sanottu. Eli kannattaa ihan lukea tuolta verosivulta, että se on hankala soveltaa, mutta olisi kyllä kohtuullista, että suomalaiset, jotka ovat työskennelleet sieltä, niin voisivat muuttaa kotikonnuillensa sitten, kun pääsevät eläkkeelle ja saada sen ilman korotettua veroa eläkkeensä. Edustaja Feldt-Ranta. Niin, arvoisa puhemies, tämä Pohjolan Nordenin neuvontatoimikunta on mainittu täällä useaan kertaan ja edustaja Virolainen, se on siis toimikunta, joka kokoo viranomaiset Kelan, verottajan, eläketurvakeskuksen, ministeriöt ja edustaja Virolainen johtaa sitä parhaillaan ja Topakkana täällä esitti, että meidän pitäisi vähän enemmän pitää ääntä tästä meidän hienosta suomalaisesta keksinnöstä myös tuolla Pohjoismaiden neuvostossa ja täällä oli hyvä idea edustaja Virolaiselta ja mä esitänkin tässä ja uskon, että myös edustaja Eerola, joka on Suomen valtuuskunnan puheenjohtaja, koska hän on myös hyvin aktiivinen ja haluaa, että asioita tapahtuu, Suomen valtuuskunta voisi hyvin tehdä tästä jäsenaloitteen Pohjoismaiden neuvostossa. Silloin se tulee virallisestikin muiden maiden käsiteltäväksi ja voidaan sillä tavalla yrittää edistää tätä hyvää käytäntöä myös muiden Pohjoismaiden keskuudessa. Tämä on lupaus. Me tulemme ottamaan tämän valtuuskunnassa esille ja edistämme tätä edustaja Virolaisen Pohjolan Nordenin puheenjohtajan toivetta. Vastaatko edustaja Eerola? Näin, arvoisa puhemies. Kuten tuossa äsken edustaja Virolaiselle jo vastasinkin, niin kyllä tätä tullaan vaatimaan ja kyllä voidaan ottaa keskusteluun tällainen mahdollinen jäsenaloitekin, että se on erinomaisen tuntuinen idea, ainakin näin heti kuultuna äkkipäätä tullen. Edustaja Tolppanen oli jälleen kerran asian ytimessä, niin kuin usein on. Tämä on asia, josta tulee kaikkein eniten palautetta Pohjoismaiden neuvoston jäsenille, eli tämä NS-sitaateissa kaksoisverotus. Se on semmoinen asia, mihin pitää kohdistaa tätä huomiota. Ja sitten myöskin mitä Tolppanen aikaisemmin puhui, että meidän Pohjoismaiden neuvoston jäsenten tulisi sitten kertoa, että mitä rajaesteitä nyt on tulossa, jotta täällä tiedettäisiin, niin me ollaan just tähän tähdätty, että näitä valiokuntia, mitä Pohjoismaiden neuvostossa on, että ne olisi yhteneväiset kansallisten parlamenttien kanssa, jotta se tieto sieltä tulisi. Ihan totta, edustaja Mikkonen, se ei pelkästään välttämättä riitä, vaan tähän tarvitaan myös lisäpanostuksia. Mutta sitten ministeriltä kysyisin, tiedän, että teillä on tuttu tämä SIP-malli, ministeri Lindström, olette tavannut pohjoismaisia työministereitä ja keskustelleet nimenomaan maahanmuuttajien ongelmista työmarkkinoilla. Jokaisessa Pohjoismaassa Afganistan
Irak, Somalia on nämä maahanmuuttajaryhmät, jotka työllistyvät muita heikommin. Kertokaa lisää tästä hedelmällisestä keskustelusta, jonka käytetään. Vastaanpäin edustaja Pirttilahti. Arvoisa puhemies, Pohjoismaiden neuvostossa aika moni asia niin ottaa pitkälleen tai pitkän ajan ennen kuin niistä saadaan sitten valmistaa. Eli siitä ehdotuksesta sitten toimenpiteisiin, niin taisi olla tämä Smart Grid-aloitekin meillä, niin meni 6 vuotta, että se saatiin valmiiksi. Nyt kun on Pohjoismaiden neuvostoa uudistettu, mutta myös Pohjoismaiden ministerineuvostoa uudistettu, niin onko yhteistyöministeriön nyt näkemystä, että onko nämä uudistukset siinä mielessä parantaneet sitä asian käsittelyä, joka aika usein Pohjoismaiden neuvoston ja ministerineuvoston välissä näitä asioita pallotellaan, ja otettaisiin tai ainakin ministerineuvosto ottaisi kopin siitä ja lähdettäisiin niin kuin oikeasti ja voimakkaammin toimenpiteisiin. Ehkä tämä on sukua myös sille asialle, että me saataisiin näitä toimenpiteitä nopeammin eteenpäin. Vastaus puheenjohtaja Skinnari. Arvoisa puhemies, ministeri Lindström nosti aivan oikein esille Paul Nielsonin, eli työmarkkina-asioita koskevan raportin, ja olin itsekin siinä taustatyössä mukana ja aika usein niin Ruotsissa kuin Tanskassa ja Norjassa asiasta keskustelleena. Olisin kysynyt teiltä, että miten te näet nyt tämän jatkon, koska tämä on aivan oleellinen asia. Me kävimme läpi meidän valiokunnassa tämän raportin, totesimme siinä olevat hyvät pääkohdat, mutta ehkä jäimme kaipaamaan hieman kuitenkin sitä kuuluisaa konkretiaa. Nyt jos koskaan olisi tilaisuus myös Suomena vaikuttaa tähän ja ottaa siinä mielessä vetovastuuta suomalaisille ja sitä kautta saada tätä pohjoismaista työmarkkinayhteistyötä eteenpäin. Vastaanpa edustaja Mikkonen. Arvoisa puhemies, tässä nousi esiin tämä eläkeläisiin kohdistuva verotus, joka on kyllä todella asia, joka paljon puhuttaa. Katsoin tätä muistiota, joka on yhteistyöministeriöiden rajaesteselonteko, joka on viime vuoden lokakuulta päivätty, ja täälläkin tämä ulkomaisten eläkkeiden verottaminen asuinmaassa on nostettu yhdeksi tästä priorisoiduksi rajaesteeksi, joka tulee purkaa. Tämä on kuitenkin merkitty tässä sinisellä, mikä tarkoittaa sitä, että este on ratkaistu tai että maat ovat päättäneet katsoa sen loppuun käsitellyksi, eivätkä jatka ratkaisun etsimistä. Mutta tiedämme, että asiahan sinänsä ei ole ratkaistu, ja kysyisinkin, että mitä tämä tarkoittaa, että onko tästä nyt niin kuin luovuttu vai eikö tässä ole tarkoitus, että tämä este saataisiin purettua. Vierailin Torniossa viime viikolla ja siellä kuulin, että itse asiassa Haaparannasta on muodostunut semmoinen paikka, mihin monet suomalaiset Ruotsissa työnsä tekevät, muuttavat asumaan, jotka ovat käytännössä sitten asua Suomessa, vaikka ovatkin kirjoilla tämän eläken takia siellä Ruotsin puolella. Vastaanpa edustaja Tolppanen. Se on totta, että verotusasiassa on tehty paljon. Sinne on tullut hyvitysmenettely ja sinne on tullut tämmöinen vähentämismenettely. Näitä on tehty, mutta siitä huolimatta siellä kummittelee edelleenkin Suomen progressiivinen verotus, jossa lasketaan sekä Ruotsin tulot että Suomen tulot yhteen ja siitä määrätään veroprosentti, mutta vero maksetaan vain Suomessa saadusta eläkkeestä. Mutta jos siinä on otettu mukaan se Ruotsista tullut työtulo, niin meidän progressiomme nostaa sen verotuksen eläkeläisellä korkeammaksi kuin että työtulo olisi saatu pelkästään Suomessa, se mistä eläke sitten muodostuu. Mutta se, mikä on erittäin hyvä asia tässä pohjoismaisessa yhteistyössä, että nyt täällä on esimerkiksi edustaja Feldranta ja edustaja Eerola, jotka ovat ainakin toista kautta, jonka tiedän, mä en ole ehkä edustaja Feldranta jo 3. kautta siellä, että silloin siihen tulee semmoista pitkäjänteisyyttä. Hankaluushan on se, että kun aina 4 vuoden välein tulee katko ja ihmiset aloittavat alusta. Niin, vaalit on 4 vuoden välein. Vastaus puheenjohtaja Kulmuni. Arvoisa puhemies, yhdyn kyllä tähän eläkeläisten verotusta koskevaan huoleen. Se tulee rajaseudullakin vahvasti esille. Ja kuten edustaja Mikkonen totesi, niin tällä hetkellä hän valtiovarainministeriössä katsotaan, että se asia olisi loppuun käsitelty. Valitettavasti meillä on olemassa useampia kymmeniä tällaisia näin sanotusti loppuun käsiteltyjä rajaesteitä, joita itse asiassa sitten Pohjoismaiden neuvostossa tämä rajaestetyöryhmä, jota Venäjä on ottanut uudelleen käsittelyyn, koska ne eivät kuitenkaan ole ratkenneet ne asiat, että ne täytyisi nostaa uudestaan poliittisesti agendalle ja saada niihin lopputulemakin. Edustaja Skinnari nosti täällä aikaisemmin esille tämän TEN-T-verkoston, ja kuitenkin kun me olemme täällä
pohjoisessa ja teemme paljon yhteistyötä Ruotsin ja Norjan kanssa, niin miten liikenneministeri Berner näkee sen, että kuinka pystyisimme saamaan myös yhteistä eurooppalaista rahoitusta näihin hankkeisiin rajat ylittävästi, Tornio-Haaparanta, Jäämeren ratahankkeita, varmasti muitakin on, ja toisaalta myös sitten vivuttamaan komission rahoitusta tähän enemmän kuin kansallisesti yksin? Vastauspuheenvuoro edustaja Pirttilahti. Arvoisa puhemies, olimme Oslossa kokouksessa, jossa meidän puhemies järjesti 100-vuotisseminaarin siellä ja keskustelimme myös rajaesteissä liikenteen osalta ja edustaja Kärnä esitti tätä, että voitaisiinko Suomen 100-vuotisjuhlavuoden kunniaksi jo saada aikaiseksi, että mihinkä suuntaan tämä pohjoinen rata, suuntautuiko se yhteistyörata sinne Kirkkoniemeen vai Tromssaan ja onko mahdollista esimerkiksi näissä pyöreän pöydän liikennekeskusteluissa tämän vuoden aikana saada tähän jonkinnäköistä suunnitelmaa. Puheenvuoro edustaja Tolppanen. Puhemies, kun tässä nyt näistä verkoista ruvettiin puhumaan niin ja ministeri Berner on täällä, niin miten tämä meritie Ruotsiin, joka on ehdottomasti hyvä pohjoismainen hanke, joka tarkoittaa sitä, että meritie Ruotsiin olisi siis Vaasasta Uumajaan ja sieltä jatkuisi edelleen sitten Norjaan ja sitä kautta pohjoiselle Jäämerelle ja siellä olisi kuljetusreitti. Sitä vartenhan me tarvitsemme tietenkin rahoitusta sekä Ruotsista että Suomesta että EU:sta. Se on mittava hanke ja on jo jonkin verran jaloillaan, mutta onko tämä asia nyt tällä hetkellä ollut millään tavalla esillä ministeriössä ja menossa eteenpäin? Ministeri tuntee asian erittäin hyvin. Ja me tietenkin odotamme sitä, että pääsemme toteuttamaan tätä asiaa, koska se hyödyttäisi meitä kaikkia ja antaisi mahdollisesti toisi tuloja sekä Norjalle, Ruotsille että Suomelle Kiinan kautta, koska Kiina on myös erittäin kiinnostunut ollut tästä meritiestä. Se on nimenomaan tavaran kuljetuksen osalta ja meidän vientiteollisuuden osalta erittäin tärkeä asia. Ja keskustelu asiasta on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Mä katsoin ministeriä pitkään, sormi ei noussut ylös, niin vedin tämän johtopäätöksen, mutta voin ottaa sen uudestaan, että jos ministeri haluaa käyttää puheenvuoron, niin ilman muuta. Vaikka molemmatkin, kummankaan kättä eikä mitään elettä puheenvuoron pyytämiseksi en havainnut. Ministeri Berner. Opettelen tätä käytäntöä vielä paremmaksi. Pohjoismaiset pääministerit ovat linjanneet, että Pohjoismaat ovat maailman eniten integroitu alue. Ja se tavoite on meille erittäin vaativa. Meidän pitäisi sekä ministerineuvostossa että Pohjoismaisessa neuvostossa miettiä, että mitä se tarkoittaa. Mitä se tarkoittaa yhteisille työmarkkinoille, mitä se tarkoittaa koulutukselle, mitä se tarkoittaa sosiaalipolitiikalle, mitä se tarkoittaa liikenteessä, mutta ennen kaikkea mitä se tarkoittaa kansalaiselle ja elinkeinoelämälle ja miten se tarkoittaa meidän yhteiskuntien yhteiselle eteenpäin viemiselle. Se lause sisältää erittäin suuren vaatimuksen meille jokaiselle. Ministerineuvostoa on uudistettu ja yhteistyötä on viety suuntaan, jossa se on joustavampaa ja jossa pystytään myöskin paremmin ottamaan niin sanottuja ad hoc-asioita esille, kuten viime vuonna maahanmuuttokysymykset. Ja nyt ollaan tehty paljon töitä sit nimenomaan polttoaine-energiakysymysten äärellä ja liikenteen viemiseksi enemmän vapaamuotoisen yhteistyön äärellä eteenpäin. G20-yhteistyö ei ole edennyt yhtä hyvin. Se johtuu ehkä myöskin siitä, että Ruotsi suhtautuu hyvin varauksellisesti tähän kysymykseen ja ei ole ollut niin halukas viemään Pohjoismaita kokonaisuutena, kun sitten taas ehkä Norjassa ja Tanskassa suhtauduttaisiin avoimemmin. Tätä kysymystä me käydään tunnustelevasti koko ajan eteenpäin, mutta en näe siinä niin kuin suurta liikkumista nopeasti. Onko meillä enemmän hyödynnettävissä? On, ehdottomasti. Biopolttoaineiden jakeluvelvoitteessa voidaan tehdä hallitusten välistä yhteistyötä, sitä kautta synnyttää yhteinen markkina. Voidaan luoda yhtenäisiä lippujärjestelmiä, sitä kautta parantaa meidän kansalaisten liikkuvuutta. Voidaan yhtäaikaisesti viedä 5G:tä eteenpäin ja sitä kautta mahdollistaa
ja huolehtia yhtenäisistä tietoturvamahdollisuuksista. Verotuksen osalta meillä on erittäin suuria haasteita johtuen meidän hyvin erilaisista verotusjärjestelmistä. Tiettyyn pisteeseen olemme pystyneet ratkaisemaan niitä kysymyksiä, mutta meillä on vielä haasteita, jotka sitten menevät tosi syvälle meidän verojärjestelmiin, ja niiden ratkaisemisesti me tehdään töitä meidän valtiovarainministereiden yhteistyöfoorumissa. TEN-T-kokonaisuus on meillä ollut esillä, mutta se on ennen kaikkea tällä hetkellä Suomen ja Ruotsin välinen keskustelu. Voidaanko me saada meidän TEN-T-verkkoa ulottumaan arktiseen ja voidaanko sitä kautta saada paremmin EU:ta ja komissiota mukaan myöskin rahoitusinstrumentteihin? Jäämeren rata on ennen kaikkea ollut Norjan ja Suomen välisissä keskusteluissa, ja siinä toivottavasti päästään yhteisymmärrykseen. Me tarvitaan kyllä se rahoitusratkaisun näkeminen, että miten se tapahtuisi, ja tässä Suomella on omia haasteita. Norjan rahoituskyky on parempi kuin meidän. Sitten tämä Motorway of the Seas-hanke, niin se etenee kyllä hyvin ja se on tällä hetkellä virkamiestasolla hyvässä hallinnassa ja uskoisin, että siinä me ollaan kyllä pääsemässä monta askelta kerralla eteenpäin. Ja niin kuin edustaja Östman totesi, niin pohjoismainen yhteistyö on myönteinen asia. Meillä on kaikki hallitukset erittäin sitoutuneita tähän yhteistyöhön ja meillä on hyvä henki ministerineuvostossa, joka toivottavasti myöskin heijastuu sitten siihen työhön, joka sitten neuvostossa nähdään, ja myöskin neuvostolle päin päästään raportoimaan. Ministeri Lindström. Puhemies. Edustaja Kulmuni kysyi näistä työmarkkinajärjestöistä ja niin kuin pohjoismaisella akselilla, että miten ne voitaisiin saada vielä pontevammin tähän mukaan. Sen tiedän, että tekee yhteistyötä, mutta kun käyn keskustelua meidän kotimaisten työmarkkinajärjestöjen edustajien kanssa, niin vien tätä viestiä eteenpäin ja kysyn, että miten he voisivat edistää näitä ongelmia ja viedä sitä sitten omissa organisaatioissa eteenpäin. Edustaja Eerola, joo, täällä oli viime syksynä kotouttamisesta vastaavien ministereiden kokous Helsingissä, olin puheenjohtajana siinä, ja minulta kysyttiin ennen sitä kokousta näin niin kuin evästyksen, että mitä aiheita Suomi haluaa nostaa keskusteluun. Esitin pääsihteeri Hoibroittenille silloin, että voitaisiin keskustella siitä, minkä takia tietyt etniset ryhmät, minkä takia näiden ryhmien työttömyysaste on niin korkea, miksi he ei työllisty. Ja tämä oli teemana. Toki tässä keskustelussa paljastui se, että tavallaan konkretiaa oli hyvin vähän. Että Suomi oli oikeastaan ainoa, joka esitti jotain uutta konkreettista, ja se oli tämä SIP-malli, eli vaikuttavuusinvestointi, jota nyt ollaan siis viemässä eteenpäin. Ja tämä ei pelkästään koske siis kotouttamista, vaan tätä voidaan myös soveltaa pitkäaikaistyöttömyyteen ylipäätään. Ja itse pidän sitä hyvänä, eli siis firmat, yritykset, toimijat, yhteisöt voi ottaa vastuuta taloudellisesti siitä, ja sitten maksetaan vasta, kun tulee tuloksia. Ja tämä kiinnosti kovasti muita Pohjoismaita, koska tämä oli oikeastaan ainoa konkreettinen esitys. Itse odotin sitä, että joku Ruotsi, jolla on pitkät kokemukset kotouttamisesta, sieltä olisi tullut konkreettiaa meille päin, mutta ei kovin paljon tullut. Eli tässä on kyllä petraamisen paikkaa mielestäni. Ja vielä edustaja Skinnarin kysymykseen, Poul Nielsonin työn, miten se jatko? No toki siinä on, sitä on nyt sitten, jos rajaesteistä puhutaan, niin siellä oli yksi konkreettinen suositus häneltä, ja se oli tämmöinen lainaus, rajaesteneuvoston työtä täydennetään tutkimalla mahdollisuuksia löytää rajatulle ja erikseen määritetylle joukolle ihmisiä räätälöityjä ratkaisuja vakiintuneiden järjestelmien välille. Ja tällainen tutkimus tulisi tehdä yhteispohjoismaisena toimeksiantona, jota hallitukset tukisivat suoraan. Ja kuten äsken sanoin, niin näitä nyt sitten selvitellään ja valmistellaan työelämäalalla. Ja toivottavasti jotain konkreettistakin tulee, koska muutenhan tämä on ihan turhaa, jos ei mitään konkreettia tapahdu. Ja nyt keskustelu on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään ympäristövaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Östman. Arvoisa puhemies, tässä aloitteessani ehdotetaan rakennuslupamenettelyn yksinkertaistamista, normitalkoota ja turhan byrokratian purkamista. Totean, että tämähän on myös hallituksen tavoitteena. Tällä hetkellä kaikkeen kiinteän rakentamiseen tarvitaan rakennuslupa.
Aloitteessa esitetään aikaa vievää lupaprosessia yksinkertaistettavaksi siten, että asunto- ja mökkitontille voidaan rakentaa korkeintaan 25 neliön lisärakennuksen ilmoitusmenettelyä käyttäen. Ruotsissa tuli heinäkuun 2014 alussa voimaan vastaava lainsäädäntö ja kokemukset ovat siellä olleet hyviä. Ruotsissa rakennusluvan tilalle otettiin rakennuslautakunnalle jätettävä kirjallinen ilmoitus, johon liitetään rakennuksen piirustukset, tekniset tiedot ja tarkastussuunnitelma. Rakentamisen voi aloittaa, kun rakennuslautakunta on kuitannut ilmoituksen ja ilmoittanut rakennusprosessin aloittamisen mahdollisista ehdoista. Lisätalon valmistuttua pidetään lopputarkastus. Kunnan rakennusjärjestyksessä voidaan antaa tarkempia määräyksiä, muun muassa rakennuksen vähimmäisetäisyydestä, rantaan ja tontin rajasta. Kyseinen aloite on myös johtanut kasvaviin markkinoihin, erityisesti pientalojen myynnissä. Pienen lisätalon rakennuslupamenettelyä keventämällä voitaisiin madaltaa rakentamaan ryhtymisen kynnystä ja sujuvoittaa rakennusprosessia. Lisätalo voisi myös tarjota uusia sosiaalisia mahdollisuuksia omakotitalon tai paritalon omistajille erilaisissa elämäntilanteissa. Pihapiirissä oleva pikkuyksiö voisi toimia esimerkiksi perheen lähitukea tarvitsevan ikäihmisten kotina tai itsenäistyvän nuoren ensiasuntona. Uudistus vähentäisi byrokratiaa, lisäisi ihmisten valinnanvapautta, virkistäisi talokauppaa ja toisi täten myös uusia työpaikkoja. Arvoisa puhemies, syksyllä 2014 jätin tästä samasta asiasta toimenpidealoitteen ja olen pannut merkille, että myös hallituspuolueista sekä keskusta että kokoomus ovat myöskin maininneet tästä asiasta ja ongelmasta heidän normipurkutalkoissa. Edustaja Laukkanen. Edustaja Laukkanen on poissa, edustaja Kiuru. Arvoisa herra puhemies, kiitos edustaja Östmanille aloitteesta. Niin kuin totesitte, niin tämä on myös hyvin samansuuntainen kuin kokoomuksen maankäyttö- ja asuntopoliittisessa raportissa, joka julkaistiin viime viikolla. Täydennysrakentaminen, pienten asuntojen rakentaminen ovat sellaisia trendejä, joita kannattaa viedä eteenpäin. Ylipäätään trendit, kulutuskäyttäytymisen muutokset kannattaa huomioida. Kaupungistuminen on semmoinen asia, joka vain tapahtuu, sille on hyvin vaikea tehdä mitään, halusi tai ei. Ympäristötietoisuus lisääntyy, se on aivan selkeä, vahva trendi. Ja jos otetaan vaikka pääkaupunkiseutu tai vaikka Tampere, niin siellä nuorten osalta on ihan selvästi nähtävissä, että autoja ei hankita enää samaan malliin kuin menneenä vuosikymmeninä. Ei ole tarvetta välttämättä hankkia, koska esimerkiksi Helsingissä on hyvät joukkoliikenneyhteydet. Samoin Tampereella, kun ratikka saadaan toimimaan, niin yhteydet paranevat entisestään. Toinen asia tähän rakentamisen normeihin liittyen niin on asuntojen koko ja esimerkiksi nykyiset määräykset sanovat, että minimipinta-ala pitää olla 24 metriä. No, 24 metriä on hyvin pieni, mutta jos esimerkiksi korkeutta on 4 metriä, niin siitä voidaan saada jo ihan toimiva opiskelija-asunto tai sellainen asunto, jossa yhden ihmisen on aivan mahdollista asua. Esimerkiksi Vantaan Martinlaaksossa on tämmöinen pilottikohde, jossa rakennetaan alle 24 metrin asuntoja, mutta se vaati toteutuakseen kaavamuutoksia ja poikkeusluvat. Kannattaa seurata tarkkaan, miten tämä hanke etenee ja minkälaisia kokemuksia siitä tulee ja voisiko siltä osin sitten normeja ehkä keventää. Pienten omakotitalojen osalta suomalaisista
suuri osa haluaa edelleenkin asua omakotitaloissa, mutta hinta on yksi semmoinen tekijä, joka on esteenä. Muunneltavuus täytyy olla parempi kuin vanhoissa. Koko ei tarvitse enää olla sellainen kuin aikaisemmin. Itse asiassa suuret neliöt ei välttämättä ole enää mikään tavoiteltava statussymboli. Energian hyödyntäminen ja nimenomaan uusiutuvan energian hyödyntäminen on sellainen, joka kannattaa huomioida ja huomioidaankin joissakin kohteissa. Omalta paikkakunnaltani Valkeakoskelta, jossa oli asuntomessut 2009, niin messut meni hyvin ja nyt sitä aluetta laajennetaan länteenpäin siitä ja siellä on elokuussa aukeaa talonäyttely ja talonäyttelyn teemana on edullisuus, muunneltavuus ja uusiutuva energia. Alueelle rakennetaan 60-94 pienehköjä omakotitaloja ja tavoitteena on, että asunnot maksavat 150 000-200 000 euroa. Eli sangen edullisia. Jos sitä vertaa Tampereen tai pääkaupunkiseudun hintoihin, niin se saattaa tarjota esimerkiksi eläköityville hyvän mahdollisuuden muuttaa asuntovarallisuuttaan käyttöpääomaksi. Kunnilla on iso merkitys ja kunnat ja kuntien kannattaa ja pitääkin pyrkiä esimerkiksi hiilineutraaliuteen. Hinku-hanke on hyvä hanke. Ja erilaisia luovia tapoja ihmisten kannustamiseen kannattaa kuntien aktiivisesti kehittää ja tuoda esiin. Esimerkiksi tässä Valkeakosken esimerkissä niin kunta on sellaisen porkkanan asettanut, että omakotitontin ostaja näille pikkuomakotitaloille niin saa tontin hinnasta alennusta, mikäli talossa käytetään uusiutuvaa energiaa. Eli mieluummin mennään porkkanan kautta kuin kepin kautta. Kiitos. Edustaja Tolppanen. Toivon, että tosiaan täällä on muutama hallituspuolueen edustaja vielä paikalla, että veisi eteenpäin viestiä, että tämä olisi erittäin hyvä asia. Tämä olisi hyvä asia muun muassa silloin, jos asutaan omakotitalossa, omakotitaloalueella. Nyt tulee ihan omakohtainen pikku tarina. Minulla oli omakotitalo ja siinä oli autotalli, joka oli hirveän huonokuntoinen. Se haluttiin tehdä nätimmäksi sekä naapurin silmälle että omalle silmälle ja toimivammaksi. Ja näin sitten tehtiinkin. Mutta mitä se vaati? Kaikilta naapureilta piti käydä kysymässä ensin lupa, että voinko korjata tuon rötiskön tuosta ja tehdä siihen nätin harjakaton ja sen jälkeen vielä hakea siihen rakennuslautakunnalta erikseen lupa. Että kyllä tämmöistä norminpurkua olisi hyvä tehdä, se edesauttaisi kyllä viemään asioita sutjakkaammin eteenpäin ja se vähentäisi turhaa paperinpyöritystä. Ja varsinkin tässä tilanteessa, missä meillä on taloustilanne aika huono kunnissa, niin se vähentäisi myöskin ylimääräisiä kustannuksia. Se olisi erittäin hyvä asia. Ja tosiaan tämä idea, mikä tuli edustaja Östmanilta, että voitaisiin tehdä jopa semmoinen pieni asuttava mökki siihen, niin se olisi erittäin hyvä ensiasunnoksi nuorille, taikka sitten sille perheen mummalle, kun se olisi pieni huone, missä olisi mukavuudet, ja siinä olisi kuitenkin apu lähellä, siinä saataisiin ikään kuin monta asiaa yhdellä iskulla. Eli minun mielestäni tämä on erittäin kannatettava asia. Toivon todella, että hallituspuolueet ottavat tästä asiasta nyt kopin, koska valta on teillä. Ja uskon, että täällä on sellaisia hallituspuolueiden edustajia, joilla on painoarvoa myöskin omassa ryhmässään viedä hallituksen kautta asioita eteenpäin. Mehän tarvitsemme tähän tietysti hallituksen tuen, että tämä menisi läpi. Kiuru. Puhemies, Tolppasen viesti on ihan hyvä viesti ja palaan viime viikkoon, itse asiassa tähän viikkoon, jolloin käsittelemme maa- ja rakennuslakia ja siellä tehtiin joitakin normin purkutekoja ja aivan hyvä, että tehtiin. Kaikilta osin ne eivät menneet niin pitkälle kuin esimerkiksi hallitusohjelmassa oli toiveita, mutta se johtuu siitä, että esimerkiksi kaavoitus on hierarkista muutokset siihen maa- ja rakennuslakiin vaativat hyvin pitkälle menevää valmistelua. Ja se hyvä uutinen on se, että maa- ja rakennuslain kokonaisuudistus on vireillä, sitä valmistellaan ympäristöministeriössä. Tällä vaalikaudella se ei tule eduskuntaan, siitä riittää ensi vaalikaudellekin.
se on iso laki, vaativa uudistus, mutta tähän suuntaan, kun Tolppanen esitti, niin on syytä edetä. Keskustelu asiasta on päättynyt. Asia lähetetään ympäristövaliokuntaan. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Mäkisalo-Ropponen. Arvoisa puhemies, viime viikkojen aikana liian moni ikäihminen on tullut kertomaan, ettei rahat riitä ruokaan ja lääkkeisiin. Liian moni omainen on tullut kertomaan, ettei läheinen ikäihminen saa riittäviä palveluita, hoivaa ja huolenpitoa. Liian moni vanhusten kotihoidon työntekijä on tullut kertomaan, että työtä on liikaa, jotta pystyisi antamaan riittävästi aikaa ikäihmisille. Olen kuullut liikaa tarinoita, joiden viesti on se, että näin ei voi jatkua. Ikäihmisten aseman turvaamiseksi on tehtävä jotakin. Yhteiskunta ei voi vain toimettomana katsoa sivusta. Kuulemme jatkuvasti näitä erilaisia tarinoita, jotka herättävät keskustelua ikäihmisten asemasta yhteiskunnassamme. Paljon apua tarvitsevien ihmisten mahdollisuudet vaikuttaa jopa omiin asioihinsa ovat usein rajalliset. Nopeasti muuttuvassa yhteiskunnassa tarvitaan riippumatonta tahoa, joka edistää ikäihmisten parempaa elämää ja oikeuksien toteutumista. Ikääntyvässä Suomessa myös muistisairaiden määrää kasvaa ja heidän oikeuksiensa toteutumisen valvontaan on syytä panostaa nykyistä enemmän. Useissa selvityksissä ja tutkimuksissa on tullut esiin myös ikäihmisiin kohdistuvaa epäasiallista kohtelua, jopa kaltoinkohtelua. Asian ovat nostaneet esille niin sosiaali- ja terveysalaa valvova Valvira kuin ammattiliitotkin. Ikäihmisten äänen tulisi kuulua nykyistä enemmän myös yhteiskunnallisessa keskustelussa, esimerkiksi erilaisia palveluja suunnitellessa. Tällä hetkellä moni ikäihminen kokee, ettei heidän elämänkokemustaan, tietojaan ja osaamistaan hyödynnetä yhteiskunnassa. Ehdotan tässä lakialoitteessa säädettäväksi lakia vanhusasiavaltuutetusta ikäihmisen aseman ja oikeuksien vahvistamiseksi suomalaisessa yhteiskunnassa. Vanhusasiavaltuutettu toimisi yhteistyössä muiden viranomaisten, asiantuntijoiden ja muiden vanhusten asemaa ja oikeuksia edistävien toimijoiden, kuten järjestöjen kanssa. Vanhusasiavaltuutettu tekisi esimerkiksi vanhusten asemaa ja yhteiskunnassa esiintyviä epäkohtia koskevia aloitteita. Muina vaikuttamiskeinoina valtuutettu käyttäisi suosituksia, ohjeita ja neuvoja. Vanhusasiavaltuutetun toimea voi verrata jo olemassa olevaan lapsiasiainvaltuutetun toimeen, josta meillä on erinomaisia kokemuksia. Vanhusasiavaltuutettu olisi toimissaan riippumaton ja hänellä olisi käytettävissään asiantuntijoita eri hallinnon aloilla. Valtuutetulla olisi oma toimisto. Vanhusasiavaltuutettu ja vanhusasiavaltuutetun toimisto toimisivat sosiaali- ja terveysministeriön yhteydessä. Vanhusasiavaltuutetun lisäksi toimistossa olisi tarpeellinen määrä esittelijöinä toimivia virkamiehiä ja muuta henkilökuntaa, jotta vanhusasiavaltuutettu pystyisi toimimaan aktiivisesti vanhusten parhaaksi. Valtuutetun tueksi perustettaisiin laaja-alainen erilaista asiantuntemusta edustava neuvottelukunta, jossa myös kansalaisjärjestöillä olisi vahva edustus. Arvoisa puhemies! Lakialoitteen on allekirjoittanut myös 25 muuta kansanedustajaa ja kiitän heitä lämpimästi tuesta ikäihmisten hyväksi. Toivon laajaa tukea lakialoitteelleni vanhusasiavaltuutetusta myös hallituspuolueiden kansanedustajilta. Viime vaalikaudella Anu Vehviläinen ja 27 muuta keskustalaista kansanedustajaa esittivät lakialoitteessaan Suomeen vanhusasiavaltuutetun toimen perustamista, joten ainakin keskustassa asia on koettu hyvinkin tärkeäksi. Kyse on ihmisarvon kunnioittamisesta sekä oikeudesta hyvään elämään ja osallisuuteen kaiken ikäisenä ja kaiken kuntoisena. Edustaja Laukkanen. Edustaja Laukkanen on poissa. Edustaja Guzenina. Minä muistan hyvin tuon viime kauden silloisen kansanedustaja Vehviläisen aloitteen tästä vanhusasiamiehestä. Viime kaudella tapahtui todella paljon vanhusten palveluiden osalta. Vuoden 2013 heinäkuu oli toivoa ja iloa täynnä. Suomessa astui silloin voimaan kauan kaivattu vanhuspalvelulaki.
viime hallituskaudella kaikki eduskuntapuolueet olivat tämän historiallisen lain takana, mutta nyt on ehkä paikallaan kysyä, että onko enää niin. Tällä hallituskaudella vanhuksia heidän omaisiaan on peloteltu hoitajamitoituksen heikennyksellä. Kotihoidossa sinnittelee yhä huonokuntoisempia vanhuksia, joiden luona hoitajat ehtivät vain pyörähtämään. Eikä laitospaikkoja ole tarpeeksi niille, jotka ihan aidosti niitä laitospaikkoja tarvitsevat pitkälle dementoituneita ikäihmisiä. Olin eilen yhteydessä Suomen lähi- ja perushoitajaliittoon saamani tiedon mukaan. Tilanne vanhuspalveluissa on muuttunut todella pahaksi. Sitaatti, kotihoito on kaaoksessa ja työmäärä palvelutaloissa sietämätön. Samaa viestiä tulee myös vanhusten omaisilta, epätoivo on aivan valtavaa. Sote-uudistuksen yhteydessä on puhuttu paljon palvelulupauksesta, joka kuulostaa hienolta. Se, mitä palvelulupaus oikein tarkoittaa, sitä kukaan ei hallituksessa ole avannut. Se tiedetään, että säästöjä pitäisi saada 3 miljardin edestä. Sekin tiedetään, että sote-uudistuksessa tietojärjestelmien ajanmukaistaminen tulee maksamaan noin 2 miljardia. Kovin on vaikea tämä rahayhtälö. Tästä palvelulupauksesta on liikkeellä sellainen arvio, että kyseessä on käytännössä heikennys, joka tulee entisestään vähentämään palveluja niiltä, jotka niitä kaikkein eniten tarvitsevat, kuten meidän ikääntyneet ihmiset. Eli palvelulupaus onkin ruma sana käärittynä kauniiseen paperiin. Arvoisa puhemies, hallitus on siirtänyt puolivälitarkastelun kuntavaalien jälkeen. Tämähän on se paikka, jossa hallitus arvioi esimerkiksi lisäsäästöjen tarpeen. Sosiaalihuoltolain mukaan vanhuksen palvelun tarve pitää arvioida 7 päivän kuluessa siitä, kun ilmoitus avun tarpeesta on tehty. Ja kiireettömätkin palvelut on toteutettava 3 kuukauden sisällä palvelupäätöksen tekemisestä. Kun edes tämä ei tällä hetkellä toteudu kaikkialla, lisäleikkaukset olisivat varsinainen naula arkkuun monelle ikääntyneelle ihmiselle. Kun yhteiskuntaa pitää aina arvioida sen mukaan, miten se pitää huolta kaikkein heikoimmistaan, ei arvio ole tällä hetkellä kovin mairitteleva. Viime hallituskaudella olin erittäin avoin ajatukselle vanhusasiamiehestä ja totesin tämän silloin ministerinä ollessani kansanedustaja Vehviläiselle. Nyt olen kallistunut pitämään vanhusasiamiehen viran perustamista peräti tärkeänä ja välttämättömänä. Sote-uudistuksen ja hallituksen ajamien vanhusten palveluiden heikennysten takia iäkkäät tarvitsevat asiamiehen, joka seuraa lainsäädäntöä keskitetysti ja nostaa epäkohtia esille, toimii ikääntyneiden ihmisten äänitorvena. Hallitus, kun ei opposition esittämiin huoliin ole ilmaissut halukkuuttaan puuttua, niin ehkä sitten tämmöinen virka, taustainen ihminen saisi herätettyä sitä, mitä täällä tällä hetkellä Suomessa tapahtuu. Se ei ole inhimillistä, eikä se ole hyvinvointivaltion periaatteiden mukaista. Edustaja Tolppanen. Arvoisa puhemies, on hälyttävää, että Suomi-nimisessä pohjoismaisessa sivistysvaltiossa ja pohjoismaisessa hyvinvaltiossa täytyy edes esittää vanhusasiavaltuutettua. Tällaisten asioiden pitäisi olla itsestään selvää, ilman asiamiestä, ilman valtuutettua, mutta koska näin ei ole, on ensiarvoisen tärkeää, että vanhusasiavaltuutettu saadaan. Ja hänellä pitäisi olla paitsi se, mitä edustaja Mäkisalo-Ropponen aikaisemmin sanoi, ne valtuudet, myöskin valtuudet keskustella maan hallituksen kanssa sellaisista lainsäädännöistä, jotka koskevat ikääntynyttä väestöä ja vanhusväestöä. Silloin ehkä se saattaisi helpottaa jopa hallituksen työskentelyä, koska tarpeeksi ajoissa olisi tullut esimerkiksi esille nämä asumistukiasiat, mitä oli nytten, lääkekorvaukset, ja pieneläkkeet, jotka ovat niin pieniä, joilla ei elä. Silloin ei tarvisi panna panoksia sellaiseen työhön, eikä keksiä pyörää uudestaan niissä kohdissa, missä pyörä on jo keksitty ja missä nämä puutteet tiedetään ja tiedostetaan. Se olisi erittäin hyvä asia. Tällä hetkellä henkilökunnan puute esimerkiksi kotipalvelussa on huutava, ja kukaan ei siihen tunnu puuttuvan. Poikani oli töissä
tämmöisessä catering-firmassa, jossa vietiin vanhuksille ruokaa. Hän sanoi, että yhdessä paikassa se mies istui siinä oven vieressä, ja kun hän avasi sen oven avaimellaan, niin se mies sanoi, että anna tänne se ruoka. Otti sen ruoan ja sen jälkeen hän sanoi, että luitko mitä Pohjalaisessa oli tänään siitä ja siitä asiasta. Hän halusi käyttää sen 3 minuuttisen siihen, että hän saa puhua elävän ihmisen kanssa. Hän oli sitä mieltä, että hän pystyy kantamaan itse ruokansa keittiöön, niin kuin pystyikin. Pystyy rollattorin kanssa viemään sen sinne, ei siinä ollut sen kummempaa, mutta täytyyhän siellä olla inhimillisyyttä. Toinen asia, mikä on erittäin hälyttävää tällä hetkellä, että kun ollaan laitoshoidossa, niin on paikkoja, joissa on määritelty vanhukselle 3 vaippaa vuorokauden aikana. Vaikka omaiset veisivät sinne vaippapaketteja 2 kappaleen per päivä, niin niitä ei käytetä, koska ei ole aikaa siihen. Mitoitettu työaika ei riitä siihen. Se tarkoittaa silloin sitä, että vanhus on niissä vaipoissa sen 7 tuntia, vähän yli 7 tuntia aina yhdessä vaipassa per vuorokausi. Se on kohtuutonta. Tällaisessa Suomessa ei kukaan halua tulla vanhaksi, en ainakaan minä. Minä en halua vanhentua tuollaiseen elämään. Se ei ole ihmisarvoista elämää, se on elämää, jossa jo koetellaan ihmisoikeuksien rajoja. Kyllä meillä täytyy olla sen verran suurta sydäntä ja meillä täytyy olla sen verran hyvää tahtoa, että me autamme äitejämme, isiämme, naapurin mummaa, naapurin paappaa siinä vaiheessa, kun hän tulee siihen vaiheeseen, että ei enää itse kykene, ei jaksa. Tai sitten jos ollaan ihan siellä loppuvaiheessa, niin ei todellakaan pysty olemaan muuta kuin sängyssä ja toisen täytyy silloin huolehtia. Hälyttävää on myös se, että olemme lukeneet uutisia, joissa vanhuksia on pidetty jopa kellarissa, sängyssä toki ja peitto päällä, mutta kun ei ole omaisia, jotka käyvät katsomassa tilanteen välillä, niin sitten otetaan vanhus ikään kuin esine, esineellistetään ja tehdään sen mukaan töitä. Se ei ole oikein. Meidän on pystyttävä pitämään huolta ja siinä vanhusasiavaltuutettu pystyisi auttamaan erittäin paljon, että hän kiinnittää huomiota jo siinä vaiheessa, kun eläkeikää tulee, siihen, että vanhuksilla on hyvä eläke, eläkeaika, se aika, kun saadaan olla vapaalla, että on erilaisia toimintoja, on aktiviteetteja, mitä voidaan tehdä kunnassa, jotka eivät välttämättä ole edes kalliita. Ja sen lisäksi, kun tulee se vaihe, että mennään sille viimeiselle levolle ja ollaan aika lähellä viimeistä matkaa, jolloin sanotaan illalla kädet ristissä, levolle laske luojani, että se voitaisiin sanoa arvokkaasti ja se loppu olisi arvokas. Siihen me tarvitsemme vanhuusasiavaltuutettua. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Puhemies, meillä on 2 erityistä eettistä ja inhimillistä huolenaihetta tällä hetkellä ikäihmisten hoidossa ja kohtelussa, siis ainakin 2. Ja ensinnäkin tämä kotihoidon tilanne, mihin edustaja Tolppanenkin viittasi, niin on monessa kunnassa tällä hetkellä katastrofaalinen. Iltavuorossa työntekijällä voi olla 30 käyntipaikkaa. Aamuvuorossa voi täysin autettavan asiakkaan luona työntekijä käydä ensimmäisen kerran 11 aikaan aamulla. Edellisenä iltana työntekijä on käynyt noin kello 19. Ja tämä täysin autettava ihminen on 19 kello 11 seuraavana aamuna ihan yksikseen, ilman ruokaa, ilman vessassakäyntiä ynnä muuta tämmöistä. Tämä on todella epäinhimillistä elämää ikääntyneille ihmisille. Mutta sitten kotihoidossa on myös työntekijöiden kannalta epäinhimillistä työelämää, sillä työntekijät kertovat syövänsä eväät rappukäytävässä tai autolla ajaessaan paikasta toiseen. Ei ole mahdollisuus pitää minkäänlaisia ruokataukoja, ei edes vessataukoja kunnolla. No sitten se toinen huolenaihe on ikäihmisten kaltoinkohtelu. Nyt 2 vuoden sisällä on ilmestynyt useampikin tutkimus, jopa väitöskirjatutkimus, jossa todetaan, että kaltoinkohtelu on tänä päivänä todellinen ongelma. Ja myös Valvira on kiinnittänyt tähän samaan asiaan huomiota. Kaltoinkohtelua on fyysistä, psyykkistä, sosiaalista ja kemiallista. Ja esimerkiksi rauhoittavien lääkkeiden turha käyttö on muistisairaiden hoidossa edelleenkin erittäin yleistä, eli kemiallista rauhoittamista, ja se on aina, voidaan sanoa, hoitovirhe. Ja syitä tähän epäasialliseen käyttäytymiseen on toki, ja
tai kaltoinkohtelua on monia, mikä yksittäinen tekijä ei selitä tätä asiaa. Taustalla on resurssien niukkaus, osaamisen puutteet, johtamisen ongelmat ja niin edelleen. Mutta, arvoisa puhemies, näistä asioista ei saa vaieta. Vanhusasiamiehen... Tulenko sinne? Edustaja voisi, jos vielä jatkuu pitempään, niin tulla no tänne. Ei jatkuisi enää kovin pitkään. Voitte jatkaa siitä paikan päällä. No niin, kiitos, arvoisa puhemies. Siis näistä asioista ei saa vaieta. Ja vanhusasiamiehen tai valtuutetun yksi tärkeä tehtävä olisi ylläpitää tätä arvokeskustelua, mutta toisaalta tuoda esille myös hyviä käytäntöjä, mitä on myöskin täällä meidän Suomen maassa vaikka kuinka paljon. Mutta erityisesti hänen tehtävänsä olisi myös ikäihmisten oman äänen kuuluviin saaminen. Sitä Kusiniina. Arvoisa puhemies, meillä demareilla on sellainen tapa, että jos me oppositiossa jotain vaadimme, ja sitten kun pääsemme hallitusvastuuseen, niin me pyrimme aina toteuttamaan ne meidän vaatimuksemme, kun se valta on meidän käsissämme. Tässä kannustaisin nyt kovasti niitä kaikkia keskustalaisia kansanedustajia, jotka edelleen täällä eduskunnassa istuvat kansan luottamuksen saaneena, että he veisivät nyt myöskin sitten omassa puolueessaan ja hallituksessa eteenpäin tätä vanhusasiamiehen viran perustamista. Ja tämä viran perustaminen ei tietenkään poista kaikkia niitä ongelmia, joita vanhusten palveluissa on, mutta se auttaa sitten siinä, että vanhuksille saadaan ääni, jota toivottavasti auktoriteettina kuunnellaan. Vetoaisinkin hallitukseen, että kun tässä on tämän hallituskauden aikana näitä säästöjä pyritty hakemaan myöskin sieltä vanhuspalveluiden puolelta, että hallitus ymmärtäisi, että tämä on täysin väärä paikka säästää ja peruisi nämä jo päätetyt säästöt ja mahdolliset muut, joita on siellä mietinnässä, koska meidän ikäihmiset, he ansaitsevat hyvän turvallisen ehtoopuolen elämän ja etenkin silloin, kun eivät enää omat voimat riitä, niin se on yhteiskunnan velvollisuus olla silloin tukena ja apuna. Ja tämä on sosiaalidemokraattista ajattelua, tämä on myöskin alkiolaista ajattelua, että siinä mielessä meillä varmasti tässä on paljon yhteistä työsarkaa ja uskon, että yhteistyössä me pystyisimme tämän asian hoitamaan kuntoon. Edustaja Tolppanen. Viime vuosina on puhuttu paljon siitä, että vanhukset kotiin on ollut oikein tämmöinen, mitä on yritetty kovasti tehdä, mutta se ei ole kyllä sitä oikeaa ajattelua. Nimittäin siinä vaiheessa, jos vanhus on jo vuodeosastolla, ei häntä voida kotiuttaa, vaikka se säästäisi miten paljon. Tässä on tietysti kyse kunnan päätöksistä, mutta olisi erittäin hyvä, että päästäisiin yhdessä sellaiseen asiaan, että kun ihminen ikääntyy ja on kotona, niin se elämä siellä kotona olisi hyvää, jotta hän pystyisi elämään kotona mahdollisimman pitkään. Ja olisi erittäin hyvä asia, nyt kun me puhutaan sote-uudistuksesta, puhutaan vouchereista, että tulisi voucheri myöskin siihen, jokaisessa kunnassa näin ei nyt ole, että vanhus saa sen ensimmäisen avun sinne kotiin ja se on siivousapu. Se on sitä, mitä hän ei jaksa tehdä. Sitten tulee kaupassa käymiset, sitten tulee lääkärissä käymiset, sitten tulee lääkkeiden dosettiin laittamiset ja muut tämmöiset asiat, mutta mennään pikkuhiljaa eteenpäin. Ja se, mihin tarvittaisiin nyt uudessa uudistuksessa, pitäisi kiinnittää vanhusten osalta erittäin paljon huomiota, on se, että meillä olisi näitä vanhusten palveluasuntoja. Sellaisia palveluasuntoja, jotka ovat kodinomaisia, jossa voi olla kuitenkin vähän praatiseuraa, jos jaksaa olla pystyssä ja voi käydä vaikka jonkun kanssa välillä kävelemässä ja sitten tulla takaisin. Meillä on hyviä tällaisia paikkoja olemassa. Ne ovat tällä hetkellä oikeastaan kaikki kyllä yksityisiä, mutta joka tapauksessa on, mutta niitä on ehdottomasti liian vähän. Ja sitten se, että kun tulee se vaihe, että pitää siirtyä eteenpäin, silloin mennään joko vanhainkotiin, niitä ei ehkä nyt tällä hetkellä ole, vaan ne ovat vuodeosastoja, niin sen jälkeen pitää huoli siitä, että siellä on tarpeeksi henkilökuntaa huolehtimassa ihmisistä ja että siellä on tarpeeksi henkilökuntaa, että henkilökunta ei uuvu. Uupunut työntekijä ei jaksa olla empaattinen. Uupunut työntekijä ei jaksa antaa sympatiaa. Tarvitaan tarpeellinen määrä henkilökuntaa siihen työhön. Keskustelu asiasta on päättynyt. Asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan. Eduskunnan seuraava täysistunto on perjantaina 24.3.2017 kello 13.00. Istunto päättyy, kello on 18.27 ja 35.